Hyvää huomenta. Mä olen Petri Aarnio, Suomen musiikkikasvatusseura Fismen puheenjohtaja, kuten varmaan ne, jotka ovat ohjelman lukeneet jo tietävätkin. Tervetuloa tämän päivän seminaariin uudistuva musiikkikasvatus, tasa-arvo ja mitä kaikkea siellä olikaan. Ne on tärkeitä asioita meille kaikille ja mä uskon, että me löydetään sieltä hienoja juttuja, mitä tällä hetkellä Suomessa jo tehdään. Tässä vaiheessa jo mä haluan kiittää AGQL-hanketta tämän seminaarin mahdollistamisesta ja järjestämistä ja erityisesti Tuulikki Laista, joka kohta saa oman puheenvuoronsa tässä. Fiksut ihmiset löytää myöskin nykyaikana päivän ohjelman sivulta www.fisme.fi, jossa myöskin tärkeänä asiana kannattaa sanoa, että otetaanpas pieni kysely tähän. Ketkä täällä on varhaisia musiikinkasvattajia tai vastaavia? Hienoa. Annetaanpas aplodit kaikille varhaisille. Entäs alakoulujen tai yläkoulujen kouluopettajia? Hienoa. Aplodeja. Aktiivista porukkaa kentältä. Se on tärkeä asia. Sitten musiikin aineenopettajia yläasteen lukio. Hyvä. Mainiota. Aplodeja. Entäs instrumenttiopettajia, musiikkiopistoväkeä? Mainiota, loistavaa! Onko täällä sitten opettajakouluttajia? Hienoa, loistavaa, mahtavaa ja aplodi. Ja tietenkin vielä yliopistoväkeä ja tutkijoita. Aivan mahtavaa ja mainiota. Kuten huomaatte, Suomen musiikkikasvatusseura tosiaankin pystyy yhdistämään ihmisiä näin valtavalla tavalla, eli meillä on erittäin hieno kenttä tässä mukana. Muuten, ainakin itse tiedän unohtaneeni, ainakin yhden ryhmän, joka olisi voinut kysyä, onko niitä muita täällä paikalla? Hyvä, keitä te olette? Siellä on ainakin yleissivistävää opetusta, erityismusiikkikasvatusta ja joo, eli ammattikorkeata. Anteeksi, ammatillinen koulutus, näin juuri. Eli hyvä kattava edustus koko Suomen musiikkikasvatuksesta ja koulutuksesta. Eli ohjelma löytyy tuolta verkkosivulta www.fisme.fi. Voit siis seurata omasta mobiilistasi sitä. Hashtagit ovat Fisme. Ei ole. Ei ole. Eli Tuulikki on tarkistanut. Hashtag mukapaivat ja hashtag AGQL. Hienoa. Tervetuloa ja vaihdetaan ajatuksia, keskustellaan, nautitaan siitä, mitä nähdään ja kuullaan. Joo, nimeni on siis Tuulikki Laes ja Taideyliopiston sekä AGQL-hankkeen puolesta. Toivotan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tänne musiikkitaloon. Meillä on tosi hieno päivä edessä ja mahtavaa, että olette ottaneet aikaa ja tulleet tänne. Toivottavasti moni teistä pystyy osallistumaan koko päiväksi. Tilaisuuden otsikkoon on merkitty kolme teemaa. Uudistuva musiikkikasvatus, toimijuus ja tasa-arvo. Ja tavoitteena on, että me tänään pohditaan kysymyksiä musiikkikasvatuksen uudistamisesta ja uudistumisesta. Mitä ne tarkoittavat opettajan työn kannalta? Mistä näkökulmista kysymyksiä tarkastellaan ja olisi hyvä tarkastella. Toimijuus on päivän sana. Vallitseva ajanmukainen oppimiskäsityksemme pitää musiikkia opiskelevia oppijoina, jotka rakentavat itse omaa osaamistaan. He ovat aktiivisia tiedon rakentajia ja toimijoina luovien taitojensa kartuttajia. Opettajien, tutkijoiden sekä muiden alan aktivistien pedagoginen, musiikillinen ja yhteiskunnallinen toimijuus ovat avainasemassa silloin, kun pyritään tarpeellisina pidettäviin muutoksiin, kuten nyt puheena olevaan musiikkikasvatuksen uudistumiseen. Mitä se sitten onkaan olemukseltaan? Rikastamista, toisin näkemistä, toisin toimimista. Tasa-arvon teema on AGQLin ydinaluetta. Suomen strategisen tutkimusneuvoston tutkimusohjelmassa perehdytään tasa-arvoon ja sen edistämiseen tutkimuksen keinoin.
Tavoitteena on löytää ratkaisuja peruspalvelujen ja etuusjärjestelmien uudistamiseen. Aats-Equalilta odotetaan vastauksia siihen, mitkä ovat eriarvoisuutta tuottavia mekanismeja taidekasvatuksessa ja miten me voimme osaltamme edistää tasa-arvoa peruspalveluiden uudistamisen yhteydessä. Uudistamisesta puhuminen tarkoittaa myös sen huomioimista, miten nykyisin olemassa olevat voimavarat ja käytänteet eri tasoilla, niin yksilö, ryhmä kuin instituutiotasoillakin, voidaan valjastaa käyttöön niin, että saavutetaan entistä tasa-arvoisempi peruspalvelujärjestelmä juuri taidekasvatuksen näkökulmasta. Uudistuva musiikkikasvatus. Mitä se voisi olla? Tämä kysymys kiinnostaa ja yhdistää meitä seminaarin osallistuvia tänään. Päivän aikana meille avautuu toivottavasti runsaasti näköaloja aiheeseen ja myös tilaisuuksia ajatusten vaihtoon nyt ja tulevaisuudessa. Vuorovaikutus eri toimijoiden ja yhteistyökumppaneiden kanssa on hankkeemme toteutumisen kannalta ensiarvoisen tärkeää. Aivan kohta kuulemme lisää Aats-Equal-hankkeesta, mutta sitä ennen kuitenkin on vuorossa Sibelius Akatemian musiikkikasvatuksen vuoden gradupalkinnon julkistus. Tämä vuoden gradu on perinteisesti jaettu Pismen tilaisuudessa ja niin myös tänäkin vuonna. Palkinnon tulee jakamaan musiikkikasvatuksen aineryhmän johtaja Max Tabell ja perustelut valinnalle esittää Marja Heivonen. Tervetuloa. Kiitoksia Tunnetkin ja tervetuloa minunkin puolesta oikein paljon tähän tilaisuuteen, jossa minulla on tosiaankin kohta ilo ja kunnia palkita vuoden gradu. Musiikkikasvatuksen aineryhmä kouluttaa koulujen musiikin opettajia. Tässä on se meidän pääasiallinen tehtävä. Ja Suomessahan on sikäli hieno opettajakoulutusjärjestelmä, että ensinnäkin kelpoisuusvaatimuksena on maisterin tutkinto, joka on itse asiassa ihan hatunnoston paikka, koska ei ole kovin yleistä maailmalla, että näin on. Ja maisterin tutkintoon liittyy opinnäytetyönä tieteellinen tutkielma, pro gradu tai tuttavallisemmin gradu. Ja tämän opinnäytetyön ja siihen liittyvien opintojen muodossa opiskelijat oppivat tieteellistä ajattelua, asioiden selkeää jäsentämistä, lähdeaineiston käyttöä, lähdemateriaalin käyttöä, tulosten raportointia, tutkimuksellista asennetta. Ehkä tutkiva opettajuus on se, mihin pyritään. Opinnäytetyö on myös hyvä lähtölaukaus mahdollisille jatko-opinnoille ja sitä kautta ehkäpä jopa tutkijan uralle. Tästä meillä on tänäkin hyviä loistavia esimerkkejä paikalla. Varmasti tiedättekin, että ministeriö rahoittaa yliopistoja tällaisia erilaisten indikaattoreiden muodossa tai indikaattoreiden johdosta. Ja tällaiset tieteelliset julkaisut ovat yksi tällainen indikaattori. Tämä yliopistossa on aika vahva musiikkikasvatuksen tutkimus, joka tuottaa paljon julkaisuja. Ja tämä on ihan merkittävä osa myöskin taideyliopiston rahoitusta. Siinäkin mielessä tämä opinnäytetyö on merkittävä asia meidän opettajakoulutuksessa. Musiikkikasvatuksen aineryhmässä ollaan haluttu tämän opinnäytteen ja siihen liittyvien opintojen profiilia nostaa ja kannustaa ja motivoida opiskelijoita panostamaan siihen. Ja tämän ollaan jo useana vuonna palkittu tämmöisellä pienellä stipendillä, erityisen ansiokas gradu. Ja nyt tällä kertaa tehtävä oli erityisen vaikea, koska näitä hyviä graduja oli useampia, joten päädyttiin palkitsemaan kaksi gradua. Mutta siis tämän pidemmittä yksipuheluitta vielä kerran tämmöistä tervetuloa ja tässä vaiheessa annan puheenvuoron
Arja Heimoselle, joka gradu-ohjauskollegan puolesta esittelee nämä gradut ja kertoo perusteluja. Kiitos. Kiitos ja lämpimästi tervetuloa myös gradu-kollegion puolesta. Kerron teille perusteluja näiden gradujen valitsemiseksi juuri vuoden graduksi, ja nyt on kyseessä vuoden 2015 gradut. Ja valinta oli vaikea, oli erityisen ansiokkaita graduja ja oikeastaan erinomaisia arvosanoja saikin sinä vuonna 2 gradua, joten Artsiikual hengessä ajattelimme, että emme ala arvomaan, vaan jaamme 2 palkintoa. Kerron perustelut, mutta oikeastaan nämä palkinnon saajat tulevat sitten itse esittelemään työnsä. Tässä on ensimmäisen gradun perusteluja, eli luen otteita lausunnoista. Aihe on keskeinen tutkimuskirjallisuudessa ja relevantti musiikkikasvatuksen kentällä. Tekijä johdattelee lukijan aiheeseensa hyvin omien kokemustensa kautta sekä määrittämällä keskeiset käsitteet. Aihe on tärkeä sekä alan tutkimuksen että käytännön näkökulmasta. Tekijä on pohjustanut tutkimustehtävänsä perusteellisesti ja muotoillut tutkimuskysymyksensä selkeästi. Teoreettiset osuudet ovat sisällöltään rikkaita ja eri näkemyksiä tuodaan hedelmällisesti keskusteluun. Tekijä osoittaa hyvää argumentointikykyä tuomalla tutkimuskirjallisuuden eri vivahteita näkyviin. Teoriaosuus on laadittu taitavasti siten, että tekijä esittelee runsaasti alan tutkijoiden ajatuksia samalla saaden tutkijat keskustelemaan keskenään. Käsitteet tavataan hyvin ja viitetekniikka on tarkkaa. Metodiosuus on selkeästi jäsennelty. Laadullisen tutkimuksen ominaislaatu saadaan työssä hyvin näkyviin. Tapaustutkimus sopii hyvin aiheen tutkimiseen, saman opettajien haastattelut, jotka on tehty Nigeriassa. Tutkimusetiikka on huomioitu työssä hyvin. Työn analyysiosa on rikas. Ja alaotsikot ohjaavat hyvin empiiristä materiaalia. Haastatteluja analysoidaan monipuolisesti, pääosin sisältökeskeisesti, mutta myös diskurssianalyyttisiin vivahtein. Tekijä kykenee rakentavalla ja analyyttisellä tavalla yhdistämään teoriaa ja empiriaa. Hän osaa vetää johtopäätökset aineistonsa perusteella ja kykenee pohtimaan aihettaan sekä kriittisesti että ymmärtäen. Kaiken kaikkiaan analyysi osaa leimaa hyvä tasapaino kriittisen ja ymmärtävän lukutavan välillä. Työn loppuosassa tekijä kehittää ansiokkaasti myös uutta omaa mallia. Ja tämä osuus antaa työlle vielä ylimääräisen ulottuvuuden eräänlaisen teorian lisän. Kokonaisuus on loogisesti rakennettu ja työ etenee johdonmukaisesti. Työn rakenne on selkeä ja kieliasu erinomainen. Kaiken kaikkiaan kyseessä on korkeatasoinen ja laadukas opinnäytetyö, joka osoittaa tekijältään kypsyyttä, ymmärrystä ja asiantuntijuutta. Ja kyseessä on Inka Egutsoro. Sekä tutkimuksellisesti että käytännön opetus- ja kehittämistyön näkökulmasta. Tutkimusasetelma on erittäin hyvin laadittu. Se on asetettu ja jäsennetty taidokkaasti. Tekijä osoittaa tuntevansa laajasti sekä kotimaista että ulkomaista tutkimuskirjallisuutta.
ja osaa käyttää lähteitään erinomaisesti. Teoriaosa on luonteeltaan keskusteleva. Viitetekniikka on erittäin tarkkaa, joten tekstistä käy hyvin ilmi, kuka puhuu. Menetelmälliset valinnat ovat selkeitä, ne on perusteltu hyvin, ja tekijä on onnistunut keräämään erittäin hyvän aineiston ja osaa reflektoida tutkimuksensa luotettavuutta. Myös tutkimuseettiset asiat on huomioitu erittäin hyvin. Tekijän tulkinta ja analyysi tulososassa on syvällistä ja oivaltavaa. Työ tuottaa uutta tietoa alalta, josta tutkimustietoa on vähäisesti. Rakenne on selkeä, kieli ja suhu moitteeton. Työ osoittaa tutkijan mentaliteettiä. Kaiken kaikkiaan kyseessä on poikkeuksellisen hyvä tutkielma, joka osoittaa kykyä kypsään, kriittiseen ja analyyttiseen ajatteluun. Ja tämän työn tekijä on Tiina Korkiainen. Saajat esittelevät itse lyhyesti gradunsa. Eli Inka, ole hyvä. Kiitoksia tästä kunniasta. Tosiaan mä toteutin mun tutkimuksen haastattelemalla Nigeriassa sijaitsevassa kansainvälisessä koulussa 4 musiikin opettajaa eri aikoina. Mutta nyt mä haluaisin oikeastaan enemmän puhua siitä, että millä tavalla tämä aihe liittyy Suomeen. Eli se, että meillä Suomessa yhteiskunta monikulttuuristuu kovaa vauhtia. Ja se, että meillä nyt tuolla uudessa opetussuunnitelman perusteissakin hyvin vahvasti tuodaan tätä monikulttuurisuutta esiin ja monikulttuurisuustaitoja. Kuitenkin, kun katsotaan mun tutkimusta, niin se vahvistaa osaltaan niitä aikaisempia tuloksia, mitä on saatu muista kansainvälisissä kouluissa tehdyistä tutkimuksista. Eli kansainvälisten koulujen opettajat monesti, heillä itsellään ei ole kovin vahvat nämä monikulttuurisuustaidot, saati sitten kyky oikeasti tuoda sitä asiaa esille opetuksessa ja edistää niitä taitoja sen opetuksen kautta. Ja mitä Suomessa on tutkittu tätä aihetta, niin on todettu, että Suomessa monesti opettajat ei kauheasti edes tiedosta tätä koko asiaa, eli ei ajatella, että kun opetusryhmät monikulttuuristuu, että sen täytyisi jollain tavalla vaikuttaa siihen omaan opetukseen, vaan jatketaan vaan sillä samalla menolla kuin aina ennenkin, ja toivotaan, että ne erilaiset ihmiset siellä ryhmässä jollain tavalla sitten sopeutuu siihen. Kuitenkin tutkijoiden mukaan se on semmoinen asia, jos oikeasti halutaan näitä monikulttuurisuustaitoja kouluopetuksessa tuoda esille, niin se on semmoinen asia, mikä pitäisi huomioida ihan kaikissa oppiaineissa ja jatkuvasti siinä koulutyössä, eli siihen ei riitä se, että pidetään teemaviikkoja tai vastaavia. Mä väitän mun tutkimuksen ja tulosten perusteella, että musiikkikasvatuksella olisi hyvät edellytykset edistää monikulttuurisuustaitojen kehittymistä. Esimerkiksi sillä tavalla, että me esitellään monipuolisesti, käytetään monipuolisesti eri kulttuurien musiikkia opetuksessa, niin se voi edistää sellaista ymmärrystä erilaisista kulttuureista ja erilaisista ajattelutavoista. Mutta sitten kuitenkin siinä kohdassa, ennen kuin me lähdetään nyt innoistamme kaivamaan sieltä musiikin kirjoista niitä esimerkkejä niistä eri kulttuurien musiikista, niin meidän pitäisi ihan tosissaan miettiä sitä, niitä kaikkia asioita, mitä siihen aiheeseen liittyy. Eli se, että millä tavalla me valitaan niitä esimerkkejä eri kulttuurien musiikista ja onko meillä itsellä oikeasti ammattitaitoa niiden opettamiseen. Eli se, että me monesti valitaan joistakin kulttuureista esimerkiksi sellaisia esimerkkejä, jotka ei millään tavalla, joihin ne sen kulttuurin nuoret esimerkiksi ei millään tavalla pysty samaistumaan. Ja silloin siinä on vaarana se, että me sillä
hienolla monikulttuurisella musiikkikasvatuksella, niin sen sijaan, että me edistettäisiin suvaitsevaisuutta ja edistettäisiin ymmärrystä erilaisista asioista ja erilaisista ajattelutavoista, niin sen sijaan me itse asiassa vahvistetaan stereotypioita ja vahvistetaan ennakkoluuloja. Eli kaikessa tässä punaisena lankana on se, että meidän pitäisi oikeasti pyrkiä tuntemaan meidän oppilaat jollain tavalla ja se, että keitä he on ja millä tavalla he itse määrittelee itsensä sen sijaan, että me katsotaan sitä, että ulkonäön tai esimerkiksi paperilla olevan taustan perusteella vedetään johtopäätöksiä ihmisistä. Eli opiskelijalähtöisyys, oppilaslähtöisyys opetuksessa, se, että opetus lähtisi sieltä oppijoiden maailmasta, oppijoiden kokemusmaailmasta, niin se on se suuri haaste, mutta toivottavasti positiivinen sellainen. Kiitos. Huomasin, että puhuttiin Inkan kanssa suht samoista asioista tuossa opiskelijalähtöisyydestä ja näin, mutta ennen kaikkea suuri kiitos tästä tunnustuksesta. Me oltiin itse asiassa Inkan kanssa samassa kesäseminaarissa tuossa aikoinaan ja silloin tuntui, että tuleeko tästä gradua, niin kyllä me taidettiin ihan hyvin selvitä ja vielä viime vuonna meidän ryhmässä ollut Joonaskin sai vielä palkinnon, niin high five! Ja kiitos Marjalle oikein lempeästä kannustuksesta ja ohjauksesta. Mun gradun aihe, joka näkyy tuolla About, ääniinstrumenttinäyttelijän työkaluna, niin tuli mulle vastaan ekaa kertaa, kun mä tein kandin työtä. Mä haastattelin silloin näyttelijän työn opiskelijaa ja hän kertoi mulle, että Taideyliopiston teatterikorkeakoulussa eli TEAKissa pyörii sellainen hiljaisen tiedon myrsky. Et monet opiskelijat oli kuulemma syystä tai toisesta tyytymättömiä saamansa laulun opetukseen, mutta asia ei ilmeisesti ollut saanut koulun päättäjiltä huomiota. Ja tätä kun mä jäin pohdiskelemaan, niin mä rupesin miettimään, että välillä palautteen antaminen ja saaminen voi puolia toisin tuntuu aika hankalalta. Ja että mulla musiikkikasvatuksen ja laulupedagogiikan opiskelijana, eli TEAKin yhteisön ulkopuolisena, olisi hyvä tilaisuus toimia ikään kuin tiedon välittäjänä ja saattaa nämä niin kuin huhut ja tämän hiljaisen tiedon mustana valkoiselle kaikkien luettavaksi ja omaksuttavaksi tai kritisoitavaksi tai ihan mitä tahansa, kunhan se on kaikille niin kuin jollain tavalla tiedossa. Tuossa puhuttiin aikaisemmin, että tullaan esittelemään työmme. No joo, mun työ, kuten Inkankin työ, oli about 100 sivua, että ehkä vähän lyhyemmin kerron tästä. Lisää saa lukea kirjastosta tai netistä. Mutta mä laen pienen katkelman tuosta mun työn pohdinta-osiosta. Haastateltavien kertoman perusteella laulunopetuksen kehittämiskohteiden keskiössä vaikuttaisi olevan laulutyyli, jolle opetus perustuu, sillä suurin osa haastateltavista ei koe klassista laulutekniikkaa itselleen sopivaksi tavaksi harjoitella laulamista. Kokemuksensa syiksi haastateltavat mainitsevat esimerkiksi klassisen laulun estetiikan poikkeamisen teatterilavalla yleensä käytettävästä äänestä, näyttelijälle käytännöllisen monipuolisen äänenkäytön harjoittelun puuttumisen laulutunneilta ja itselle suhteellisen vieraan laulutyylin tuntumisen vähemmän mielekkäältä ja motivoivalta. Koska suurin osa haastateltavista ei koe klassiseen lauluun painottuvaa opetusta itselleen parhaimpana keinona opiskella laulua, he todennäköisesti kokevat myös, ettei heitä oteta yksilöinä huomioon. Näin ollen laulutunneilla harjoiteltava tyyli ja useimpien haastateltavien kokema yksilöllisen opiskelijalähtöisen opetuksen puute liittyvät nähdäkseni yhteen. Voi olla, että kaipaus tulla yksilönä huomioiduksi johtuu suurelta osin siitä, että näyttelijän työn koulutusohjelmassa opiskeleminen perustuu niin pitkälti yhteisölliseen oppimiseen, etteivät opiskelijat välttämättä koe tulevansa kokonaisvaltaisesti nähdyksi ja kuulluksi monissa opinnoissaan.
Yksityislaulutunti opettajan kanssa voi tällaista taustaa vasten tuntua ymmärrettävästikin lupaukselta saada juuri omiin tarpeisiinsa ja tavoitteisiinsa soveltuvaa opetusta, minkä vuoksi kokemus tuon lupauksen täyttymättömyydestä saattaa hyvinkin aiheuttaa pettymystä. Toisaalta saattaa olla, että yhteisölliseen opiskeluun tottunut opiskelija ei osaa suoraan pyytääkään omiin tarpeisiinsa soveltuvaa opetusta, kuten useampi haastateltava kokeekin, vaikka yksityistunneilla se vaikuttaisi lähtökohtaisesti olevan mahdollista. Opiskeluyhteisössä toimiessaan opiskelija saattaa tottua tilan antamiseen toisille sen itselleen vaatimisen sijaan, jolloin se ei välttämättä ilman kannustusta tunnu luontevalta ja saattaa osaltaan vaikeuttaa avointa kommunikaatiota, jolle yksilöllinen opetus nähdäkseni perustuu. Avoin keskustelu laulun opiskeluun vaikuttavista asioista, kuten toiveista ja tunteista, voisi auttaa opiskelijaa ja opettajaa löytämään yhteisen, ymmärtävämmän ja toisaalta yksilöllisemmän tavan työskennellä, kuten yhden haastateltavan mukaan on hänen kohdallaan jo käynyt. Tällä hetkellä mun graduprosessi vaikuttaisi kuuluvaan sarjaan Suuri askel minulle, pieni yhteiskunnalle. Mä olisin mielelläni nähnyt, että nämä mun tutkimustulokset olisi vaikuttanut tämän syksyn TEAKin uuden laulun opettajan rekrytointiin. Toisaalta gradua tehdessä aika suuri osa lähipiirin kannustuksesta on ollut luokkaa gradu on vaan gradu, ei sitä saa edes kukaan lainata. No, gradu on todellakin vaan gradu, eikä sille ehkä maailmaa muuteta, mutta on silti oikein virkistävää tälleen pimeän syksyn keskellä saada tunnustusta yksilötasolla suuresta ja huolella tehdystä työstä. Kiitos! Musiikkikasvatuksen tulevaisuus on erinomaisissa käsissä. Seuraavaksi mä kutsun lavalle professori Lauri Väkevän, joka on myös Taideyliopiston melko tuore vararehtori. Ja Arts Equal-hankkeessa hän johtaa taiteen perusopetuksen tutkimusryhmää ja tulee nyt kertomaan lisää hankkeesta kokonaisuudessaan. No niin. Nyt toimii mikki. Huomenta kaikille. Joo. Mun nimi on tosiaan Lauri Väkevä, olen musiikkikasvatuksen professori, siviiliammatiltani ja nyt sitten Taideyliopiston johtoryhmässä. Ainakin vuoden 2017 loppuun. Ja mun vararehtorin pestiini kuuluu nimenomaan tutkimuksen ja tohtorikoulutuksen asiat. Mä aion puhua aika lyhyesti nyt, mä pikkasen poikasen, että pääsee meidän tutkijat ääneen, niin aion puhua siitä, että millä tavalla Arts Equal sijoittuu Taideyliopiston profiiliin. Mä kerron myös muutamalla sanalla yleisesti Arts Equalin luonteesta ja mitä me pyritään saamaan aikaan, josta tulikin jo vähän avaskin keskustelu tuossa alussa. Tämä tumman puhuva luksi on Taideyliopiston strategian visuaalinen kuvaus. Tavoite on kuitenkin kirkas ja valoisa. Eli jos sitä katsoo vähän tälleen lähtien tuota arvoista, niin siellä heti näkee, että siellä on yhteisöllisyys mukana, rohkeus, taito. Ja suhteuttaisin vaikka näiden kahden loistavan palkitun gradun teemoihin, niin kyllähän taideyliopisto pyrkii rajojen ylittämiseen. Ja kyllä me pyritään olemaan näkyvänä yhteiskunnassa, näkyvänä toimijana. Jos te katsotte näitä strategian päätavoitteita, visioita ja muuta, niin kaikissa oikeastaan tämän RUKSin lohkoissa korostuu jollain tavalla se, että me halutaan osallistua paitsi yhteiskunnalliseen vuoropuheluun, myös olla merkittävä tekijä suomalaisen yhteiskunnan rakentamisessa. Toisin sanoen taide ei taideyliopistolla piiloudu ateljeen tai studioon tai harjoituskoppiin, vaan taide tapahtuu vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa. Ja ihmiset, kenen kanssa me tehdään yhteistyötä, ei ole meille pelkkä yleisö. Että ennen kaikkea me toimitaan yhteistyössä siihen, että me rakennetaan parempaa kansalaisyhteiskuntaa. Se on tietysti iso tavoite mille tahansa taideinstanssille. Mutta tähän on sitouduttu. Tämä mun itse tekemä ei ihan niin flash ehkä kuva, mutta kuitenkin ehkä tuollainen kirkkaampi, niin tämä selkeyttää sitä, että millä tavalla tutkimus tällä hetkellä jäsentyy Taideyliopistolla. Ja nämä lyhenteet tässä alla kuvaa sitä, että millä tavalla akatemioiden tohtorikoulut ja siellä olevat tutkimuslaitokset on tällä hetkellä sijoittuneet noin kolme janaa tuossa
tutki on esittävien taiteiden tutkimusyksikkö, joka toimii TEAKilla. Kuva tarkoittaa kuvan tohtorikoulutusohjelmaa, ja Sibiksellä on kaksi tohtorikoulua, Dogmus ja Mutri, jotka sijoittuvat klassisen musiikin osastolle ja sitten tänne toiselle osastolle, jossa me itse työskentelen professorina. Mutta me ollaan myös rakennettu ja rakennetaan eteenpäin Research Hubia, joka on tällainen verkostomainen tutkimuskeskusmuodostelma, joka vastaa meidän strategiseen tarpeeseen. Jäsentää meidän tärkeimmät tutkimusalueet tällä hetkellä, kutsutaan niitä profialueiksi, ja myös antaa mahdollisuus koko taidon akatemian rajojen läpi tehdä yhteistyötä tutkimuksen alueella. Ja nämä kolme keskusta, tutkimuskeskusta, jotka sijoittuu Research Hubiin, on CERADA, CFAR ja History Forum. Eli CERADA on lähinnä ehkä nyt sitä aihetta, mistä tänään puhutaan, CERADAn taidekasvatuksen tutkimuskeskus. CFAR on taiteellisen tutkimuksen keskus ja History Forum on taiteen historian, erityisesti tällä hetkellä meidän profiilissa musiikin historian tutkimuskeskus. CERADAsta ihan lyhyesti. CERADA on siis tämän verkostomainen muodostelma tutkijoita, jotka toimii eri akateemisilla tasoilla, mutta se on myös osa tätä Research Hubia, ja aika merkittävä osa tällä hetkellä, koska ACIPOL, joka meidän suurin hanke tällä hetkellä sijoittuu CERADAan. CERADA on kiinnostunut laajasti taidekasvatuksen kehittämisestä kansainvälisessä yhteistyössä, tutkijoiden, opettajien ja erilaisten instanssien verkostossa. Ja me pyritään kehittämään tutkimusperustaisesti taidekasvatuksen laatua taideyliopistossa ja muissa instituutioissa ja konteksteissa. Ja siitä päästään ACIPOLiin. Tämä on yksi ACIPOLin lähtökohtana toimiva kysymys, että mitäs jos? ACIPOL on strateginen hanke, strateginen tutkimushanke, niin me hyvin paljon mietitään sitä, että mitäs jos näin tehtäisiin, tai mitäs jos päätettäisiin näin, tai mitäs jos me kehitettäisiin tätä taidekasvatuksen aluetta, tai ylipäätään taiteen ja kulttuurin aluetta tiettyyn suuntaan, mitä tapahtuisi? Eli entä jos ymmärtäisimme taiteen julkisena palveluna tasa-arvon lähtökohdista? Oikeastaan kaksi juttua. Toinen on se, että jos taide on julkinen palvelu, niin on aika luontevaa, että se kuuluu kaikille tällaisessa yhteiskunnassa. Toinen on se, että me joudutaan silloin, jos me tämä hyväksytään, me joudutaan katsoa sitä, että mikä on se pääsy taiteen ja kulttuuripalvelun äärellä. Ollaanko me tietämättömme, kukaan ei tee sitä tietoisesti, ollaanko me tietämättömme rakennettu esimerkiksi sellaisia himmeleitä tai systeemeitä, jotka jollain tavalla estää joidenkin kansalaisyhteiskunnan jäsenten osallistumista taiteen ja kulttuurin kenttään. Arts Equal, the Arts as Public Service Strategic Steps Towards Equality. Eli strateginen hanke edelleenkin. Me pyritään muutokseen, mutta me ollaan tutkijoita. Meidän tavoitteena ja pyrkimyksenä ja missiona on tuottaa tietoa. Me ollaan tosiaan Suomen Akatemian strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama hanke, 5-vuotinen. Ja me pyritään ajattelemaan uudelleen taiteiden roolia yhteiskunnassa. Erilaisin tavoin, no miten? Tunnistamaan näitä epätasa-arvoa mahdollisesti tuottavia sosiaalisia mekanismeja. Mä voisin lisätä tähän se, että mua itse myös tutkijana kiinnostaa ja varmasti meidän tiimejä myös se, että mitkä on niitä tasa-arvoa tuottavia sosiaalisia mekanismeja. Toinen on se, että pyritään hahmottamaan osallistavien taidekäytäntöjen vaikutuksia ylipäätään hyvinvoinnille. Ei pelkästään taidekasvatuksen, vaan kaiken taiteen alueen ja koko yhteiskunnan läpi. Sen lisäksi me pyritään teoretisoimaan taiteiden ja taidekasvatuksen sosiaalista merkitystä järjestelmäteoreettisesta ja systeemisestä näkökulmasta. Eli me ollaan hyvin paljon myös kiinnostuttu siitä, miten tämä kokonaisuutena toimii, tämä suomalainen kulttuuri- ja taideelämä. Minkälaiset instituutiot vaikuttavat toisiinsa, millä tavalla resurssit virtaa, millä tavalla informaatio kulkee. Ja sitten myös me pyritään ehdottamaan uusia tasa-arvoa tuottavia toimenpiteitä. Eli tämä liittyy myös tähän strategisen hankkeen niin kuin viritykseen, joka yksi tärkeä tehtävä, niin kuin Tuulikin mainitsi, on tuottaa politiikka- ja toimenpidesuosituksia. No miksi tällaisen on lähdetty? Me on havaittu, että on olemassa tarve tällaiselle laaja-alaiselle tutkimukselle, joka kohdistuu taiteiden, taidekasvatuksen, hyvinvoinnin ja kestävän kehityksen monimutkaisiin vuorovaikutuksiin. Eli tämä on hyvin kompleksinen ala. Tätä ei 5 vuodessa ratkaista, eikä edes meidän aika mittavalla 70 tutkijan joukolla, mutta on yksi askel siihen suuntaan. Ja myös siihen suuntaan, että taiteet ja taidekasvatus otetaan niille kuuluvalla vakavuudella, ehkä myös niille kuuluvalle ilolla yhteiskunnassa. Demografiset muutokset ja kestävyysvaje, väestö ikääntyy, Suomi moninaistuu, niin edelleen. Ne asettaa uusia vaatimuksia peruspalveluille ylipäänsä, mikä myös voi edellyttää uudelleen ajattelemista taiteiden alalla. Ja sitten se, että me tunnistetaan taiteet muutosvoimana. Se voi myös luoda uudenlaisia palveluita, innovaatioita. Eli tässä on myös tällainen luovan talouden näkökulma.
että vahvistamalla taidekasvatusta ja taiteisiin liittyvää toimintaa yhteiskunnassa, me itse asiassa tuotetaan uutta osaamista. Tämä on myös taideyliopiston missiossa, visiossa ja strategiassa tunnistettu alue. Me pyritään reagoimaan julkiseen kehotukseen ajatella Suomessa uudelleen julkisten palvelujen toimintaa, tehtävää. Me pyritään vastaamaan kansallisiin kehotuksiin investoida kulttuurisen pääomaan. Ja sitten me pyritään tietysti tutkijoina rakentamaan teoriaa ja tieteellisiin läpimurtoihin. Ja ehkä se summa summarum tavoite, se iso tähtäimen tavoite on tuottaa systeemistä kokonaisvaltaista ymmärrystä taiteiden mahdollisuuksista ja keskinäisestä riippuvuudesta sellaisessa yhteiskunnassa, jota toivon mukaan Suomessa aletaan rakentamaan, eli moniarvoiseen osallistumiseen kannustavaan, rohkeuteen kehottavaan ja taiteeseen vievään yhteiskuntaan. Meillä on 6 tutkimusryhmää ja oikeastaan tämän tilaisuuden kannalta ehkä tärkeämpi on 3, näin muistakin saatte tietoa helposti Artsinkvallin sivulta. Osoite on täälläkin jo monen kertaan näytetty, artsinkvall.fi. Ja Eeva kertoo tuossa iltapäivällä tuossa ensimmäisen ryhmän työstä. Mä valotan pikkasen tätä toisen ryhmän työtä. Meidän tällä hetkellä siinä puheenjohtajana on Marja-Leena Juntunen, mun kollega musiikkikasvatuksesta, mutta mä toimin sen tutkijana edelleen. Ja mä oon myös tässä 6. ryhmässä, Visions-ryhmässä. Eli tässä on meidän niin sanottu toinen ryhmä, joka keskittyy taidekasvatukseen koulun ulkopuolella. Lähinnä meitä tietysti kiinnostaa TPO, koska TPOlla on Suomessa hyvin suuri vastuu ja mandaatti tuoda taidekasvatusta lasten ja nuorten ulottuville. Kuvassa ei ole ihan kaikki meidän tutkijat valitettavasti. Eli tämä ryhmä pyrkii tunnistamaan edelleen niitä mekanismeja, jotka tuottaa ja ylläpitää sekä tasa-arvoa että epätasa-arvoa TPOn sisällä. Ja sitten me myös tutkitaan olemassa olevia hyviä käytäntöjä, jotka tukevat yhteistyötä TPO ja muiden taidekasvatuksen kentän toimijoiden kanssa. Päämäärät on jalot, lisätä tasa-arvoa, inkluusiota, yhteisöllistä sitoutumista ja hyvinvointia. Ei ihan pieni tehtävä. Meidän tutkimusnäkökulmia Basic Education-ryhmässä on historialliset, poliittiset, taloudelliset, ideologiset lähtökohdat sille, että meillä ylipäätään on koulun ulkopuolista taidekasvatusta. Miten voi olla näin? Miten näin hieno tilanne voi tapahtua? Aina kun tulee ulkomaat kollegoita, ne on aivan täpinöissä. Miten te Suomessa on osattu investoida tämmöiseen asiaan? Suhde muihin järjestelmiin ja instituutioihin, sukupuolinen epätasa-arvo, joka on tietysti niin kuin kaikki TPO-kentän toimijat tietää, se on jollakin taidealoilla aika suuri se ero siinä, että onko siellä tyttöjä, poikia, naisia vai miehiä. Sitten kulttuuristen vähemmistöjen oikeudet, mikä liittyy moneen asiaan, sekä niihin vähemmistöihin, jotka on tunnustettu Suomessa jo vanhastaan kulttuurisissa vähemmistöissä, mutta myös niihin uusiin ryhmiin, jotka on tullut maahan. Alueelliset erot kysynnässä ja tarjonnassa, erityistarpeiset oppijat, resonaari, hyvänä kärki, esimerkkinä siitä, miten paljon hyvää työtä voi tehdä silloin, kun musiikkikasvatuksen konsepti avataan laajimmilleen. Elinikäinen oppiminen, musiikinopetus koulun ulkopuolellakaan ei lopu siihen, kun täyttää 19. Elat ja taidekasvatuksen laajemmin. Ja sitten myös laatu ja arviointi, joka minulla on ehkä henkilökohtaisesti tällä hetkellä kiinnostaa eniten. Millä tavalla me jäsenetään laatua, kun me puhutaan taiteesta ja taidekasvatuksesta. 6. ryhmä eli Visions-ryhmä pyrkii tuomaan yhteen kaikkien muiden ryhmien tutkimustuloksia, aiempien tutkimusten tuloksia, niin kuin huomaatte, pitkä lista taas arvostettuja kollegoitani, ja kuvassa ei ole kaikki, artsinkvall.fi-sivulta saa lisätietoa. Lyhyesti siitä me pyritään tosiaan analysoimaan aiempia tutkimustuloksia, jotka liittyy taiteen ja kulttuurin kenttään, ja niiden perusteella me pyritään arvioimaan sitä, millä tavalla taidekäytännöt laajassa mielessä vaikuttaa yhteiskunnallisesti ja taloudellisesti. Tämä on hirveän mielenkiintoinen kysymys, koska varmaan kaikki taidekasvattajat täällä, musiikkikasvattajat, jakaa sen ajatuksen, että kyllä, pitkällä tähtäimellä taiteisiin sijoittamisella on myös ekonomisia vaikutuksia. Mutta meidän hyvin tärkeä tehtävä on tuoda esiin ne tunnusluvut ja tuoda esiin ne näkökulmat. Ja myös ne teoreettiset rakennelmat, joiden valossa me voidaan argumentoida, että kyllä, kannattaa investoida taiteeseen. Sitten pyritään teoreettisoimaan laajemmin taidetta julkisena palveluna. Edelleen pitää mielessä sen, että se mitä taiteilijat ja taidekasvattajat tekee, ei ole jotain pelkästään, jota tehdään studiossa. Hyvin pitkälti sitä, mitä tehdään siellä työmaalla, mutta se on myös sitä, mikä pitäisi näkyä yhteiskunnassa ja luoda sellaista positiivista ehkä asennetta yhteiskunnalliseen toimijuuteen ja ylipäätään suomalaisena maailmassa toimimiseen. Suomihan itse asiassa tunnetaan taiteiden maan. Sitten poliittisten toimintasuositusten tuottaminen.
Ja viimeisenä, niin kuin tuli mainittua, systeemisen kartoituksen tekeminen taiteen alueen palveluiden prosessien yhteenliittymisestä. Tässä on nämä meidän konsortiopartnerit, ja niin kuin tulikin jo mainitsi, meillä on laaja yhteistyökumppaniverkosto, mikä on fantastinen asia. Tämän hankkeen luonteeseen ja rahoitusmekanismin luonteeseen kuuluu, että meidän pitää tehdä työtä laajasti yhteiskunnassa yhteistyötä eri taide- ja kulttuurialan vaikuttajien tahojen kanssa. Ja mä itse henkilökohtaisesti olen aika paljon sitoutunut tässä omassa, tässä kakkostiimissä TPO-puolen yhteistyö, mutta myös Visions-tiimissä mua kiinnostaa tavattomasti se, millä tavalla eri kohdissa tätä taiteen ja kulttuurin kenttää toimijat mieltää sen nykypäivän ja sen tulevaisuuden. Ja nyt mä pikkasen sanon, että mä oikaisen, mä lopetan oman osuuteni tähän minuutin yli. Ja voin ottaa tietysti, jos meillä on aikaa muutaman kysymyksen, tai sitten me voidaan keskustella myöhemmin. Mutta kiitos tilaisuudesta tulla puhumaan. Mennään ohjelmassa eteenpäin ja toivottavasti tuossa me ollaan koitettu rakentaa ohjelma niin, että meillä olisi lounastauolla myös aikaa hiukan tuossa salin ulkopuolella vaihtaa ajatuksia keskustella. Mutta seuraavaksi me tullaan kuulemaan Flora-projektista, joka on Arts Equalin ja nimenomaan tämän taiteen perusopetuksen eli TPO:n tutkimusryhmän keskeisimpiä yhteistyökumppaneita. Tässä Florassa tiivistyy todella ainutlaatuisella tavalla laadukkaan musiikinopetuksen ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden tavoitteet. Ohjelmaan on semmoinen muutos tullut, että Hanna Kamenski on estynyt olemaan tänään paikalla. Hän on ACK-tutkija ja Flora-projektin alullepanijoita. Mutta Florasta meille tulee tänne kertomaan Floran pioneeri Päivi Rekhout. Ja lisäksi saamme kuulla Floran oppilaiden esityksiä opettajien Jussi Liskin ja Antti Saksan johdolla. Tervetuloa! Sanokaa, jos puhu ei tarvitsisi kuulla. Lähdetään vielä. Okei. Joo, hyvää päivää kaikille. Minä olen tosiaan Päivi Rekhout ja tänään täällä on tosiaan tärkeänä aiheena tämä tasa-arvo ja uudistuva taidekasvatus. Tulen kertomaan teille tänään puheenvuorossani Flora-hankkeesta ja kerron ensin lyhyesti vähän omasta taustastani. Olen koulutukseltani viulunsoiton opettaja, olen valmistunut Sibelius Akatemiasta ja olen toiminut viulunsoiton opettajana 80-luvulta lähtien Espoossa musiikkiopisto Juvenaaliassa, nykyisessä musiikkiopisto Juvenaaliassa, ja johdan tällä hetkellä meidän jousiorkesteria. Ja lisäksi olen koulutukseltani sosiaalipsykologi, olen valmistunut Helsingin yliopistosta. Tosiaan valitettavasti Hanna Kamenski on tänään paikalla. Hän on todella konkreettisesti äänittömänä kotona, eli häntä ei tänään kuulu täällä. Kerron teille ensin lyhyesti ihan tästä Flora-hankkeen alusta ja vaiheista. Sen jälkeen Flora-toiminnan perusajatuksista, käytännöistä ja myös niistä havainnoista, mitä me ollaan tässä toiminnan aikana tehty. Ja sitten lopuksi vielä pidän tämmöisen pienen kokoavan niin kuin näkökulmapuheenvuoron. Ja sitten lopuksi saamme kuulla näitä muusikoita ja musiikkiesityksiä. Niitä on tänään kaksi. Flora-hankkeen alkuaskeleet otettiin keväällä 2013. Aloite lähti meistä pedagogeista ja meidän huolestamme katveeseen jäävistä lapsista ja nuorista. Yhteiskunnan hyvinvoinnin jakautumisen voi tilastollisten lukujen lisäksi havaita monin arkisin havainnoin. Asun Itä-Helsingissä lähellä Itäkeskusta, jossa runsaan kaupallisen tarjonnan ohella voi nähdä laajan kirjon hyvinvoivista niihin, joilla ei tänä päivänä mene kovinkaan hyvin. Muutama vuosi sitten puhuttiin paljon syrjäytymisvaarassa olevista lapsista ja nuorista.
Luovuimme jo alkuvaiheessa tästä hieman leimaavasta ja pre-destinoivasta termistä, koska olemmehan me kaikki jollain tavalla syrjäytymisvaarassa. Koskaanhan ei voi tietää, mitä elämä tuo tullessaan, mihin synnymme ja mitä elämä ylipäätään itse kullekin tuottaa. Käytämme Flora-hankkeessa mieluummin ilmaisua katveeseen jäävät perheet, lapset ja nuoret. Keväällä 2013 lähetin huolineni ja ajatuksineni kirjeen pääkaupunkiseudun musiikkioppilaitosten opettajayhdistyksille, mitä me voisimme muusikkoina ja pedagogina tehdä katveeseen jäävien tukemiseksi. Ja olisiko kollegoillani kiinnostusta lähteä mukaan hankkeeseen, jossa antaisimme osaamistamme ja opetusta niille, joilla ei sosiaalisista ja taloudellisista syistä muutoin ole mahdollisuutta päästä niiden piiriin. Olin todella iloisesti yllättynyt vastausten määrästä. Moni kertoi miettineensä kanssani ihan samoja kysymyksiä. Tärkein pohja Flora-hankkeelle oli näin luotu. Seuraava tärkeä askel oli, että kiinnostuneiden ja mukaan tulevien opettajien oppilaitosten hallinto ja rehtorit lähtivät tukemaan hanketta antamalla opettajalle mahdollisuuden sijoittaa luokkaansa tai lukujärjestyksensä muutaman noin 1-3 Flora-oppilasta ilman tilakustannuksia. Samoin suunnittelemiemme yhteistyökoulujen rehtorit antoivat luvan käyttää tiloja Flora-opetukseen koulun toiminnan puitteissa. Toinen tärkeä ratkaiseva askel oli näin otettu. Näiden tärkeiden peruspalkkien varassa perustimme hyvin toimivaksi osoittautuneen kaksikielisen työryhmän, jossa on mukana osaamista opettamisesta, johtamisesta, taloushallintoa. Hanna Kameskin ja minun lisäkseni työryhmässä ovat Hanna Karsson, Martti Vegeliusin instituutista ja talouspäällikkö Kristina Heikkinen, joka on hyvin tärkeä henkilö tässä kaikessa toiminnassa. Seurasi toiminnan rakennusvaihe ja verkoston luominen lukuisine tapaamisineen näiden syrjään jäävien perheiden, lasten ja nuorten tavoittamiseksi. Mukaan hankkeeseen tulivat Helsingin ja Espoon kunnalliset sosiaalitoimet. Ne sisältävät siis lastensuojelun, maahanmuuttajapalvelut ja perhepalvelut. Sitten tulivat mukaan yhteistyökoulujen oppilashuollot sekä kolmannen sektorin toimijoita ja järjestöjä, muun muassa Pelastakaa lapset ry ja Folkhälsan sekä myös tämä monikulttuuri toimija kassat. No, varsinainen toiminta eli Flora-opetus pääsi alkamaan ensimmäisten rahoitusten turvin elokuussa 2014. Tällä hetkellä Flora-toiminnassa on mukana yhteensä 19 musiikkioppilaitosta pääkaupunkiseudulla sekä 4 paikkakunnalla muualla Suomessa, Kotkassa, Kouvolassa, Pietarsaaressa ja Mikkelissä. Mukana on yli 60 ammattilaista ja pedagogia. Aktiiviopetuksessa on tällä hetkellä noin 120 lasta ja nuorta. Kesäleirit mukaan lukien opetuksessa on ollut mukana 160 lasta ja nuorta. Olemme laajentaneet toimintaamme rahoituksen mukaisesti ja rahoitus on hankkeen ajan tullut kokonaan oppilaitosten ulkopuolelta sekä julkiselta että yksityiseltä puolelta. Opetus- ja kulttuuriministeriöltä, Helsingin kaupungin kulttuurikeskukselta, aluehallintovirastolta ja yksityiseltä puolelta olemme saaneet rahoitusta rahastoilta ja säätiöltä. Toivottavasti tämä ääni pysyy jotenkin kohdalla. No niin, sitten kerron lyhyesti näistä meidän toiminnan periaatteista ja käytännöistä ja sitten myöskin näistä meidän havainnoista. Toimintamme ydinajatus on siis tukea katveeseen jäävien lasten ja nuorten mahdollisuutta päästä mukaan laadukkaaseen ja pitkäjänteiseen musiikkiharrastukseen. Lapset ohjautuvat opetukseen sosiaalitoimen ammattilaisten kautta. Tämä on hyvin tärkeä lähtökohta tässä koko meidän toiminnassa. Siis heidän ohjaamina perheen, lapsen ja nuoren toiveiden ja kiinnostuksen pohjalta. Sosiaalitoimi ja koulujen oppilashuollot ja kolmannen sektorin sosiaalijärjestöt ovat keskitetyin ja selkein tapa tavoittaa syrjään jääviä, vailla tiedollisia, taloudellisia tai sosiaalisia mahdollisuuksia olevia perheitä. Olemme vastikään avanneet yhteistyöväylän myös HUSin lastenpsykiatrian kanssa,
Heillä on paljon käytännön kosketuspintaa myös sosiaalitoimen kanssa. Ensimmäinen heidän kauttaan tullut nuori on vastikään aloittanut pianotunnit. Kaikki opetus on tulijoille ilmaista. Musiikkioppilaitosten laajan ja monipuolisen tarjonnan mukaisesti Flora-opetus voi olla ryhmä- tai yksilöopetusta, kuorotoimintaa, muskaria, klassista tai kevyttä, paikallisen musiikkiopiston tai alueellisen bänditoiminnan painotusten mukaisesti. Flora-opetus ei ole sitoutunut mihinkään pedagogiseen yhtenevään lähtökohtaan, vaan luotamme opettajien ammattitaitoon ja persoonalliseen tapaan työskennellä oppilaansa tai oppilaidensa kanssa. Kiinnostuksensa, koulutuksensa, taitojensa, näkemystensä ja kokemustensa pohjalta. Pidämme monenlaisten musiikkioppilaitosten ja opetuksen järjestäjien tarjonnan erilaisuutta, paikallista profiloitumista ja kaikenlaista monimuotoisuutta rikkautena. Se tarjoaa lähtökohtia monenlaisen harrastamiseen ja soitossa kehittymiseen ja etenemiseen moniin erilaisiin painotuksiin. Monet tiet vievät Roomaan. Vielä tässä lisähuomiona viitaten tähän hienon gradun aiheeseen, niin myöskin tämä monikulttuuristen tai maahanmuuttajien mukaantulo tähän meidän toimintaan on myös vastavuoroista, eli he tuovat mukanaan oman musiikkikulttuurinsa ja meidän kyky sitten vastata tai pedagogina tulla vastaan tähän niin kuin yhteiseen musiikin tekemiseen, niin se tuottaa oman alueensa tässä toiminnassa. Flora-toiminta on osoittanut tarpeellisuutensa ja toimivuutensa. Suurin osa tulijoista on sitoutunut harrastukseen ja toiminta on tuntunut osapuolista hyvinkin hedelmälliseltä ja antavalta. Osa oppilaista on jo jatkanut pidemmälle ja yksi jopa ammattiopintoihin asti. Mukana on sekä suomalaisia että maahanmuuttaja- ja monikulttuuritaustaisia perheitä, lapsia ja nuoria. Maahanmuuttajien kohdalla musiikkiharrastus tukee samalla kielen oppimista ja tuo ja avaa heille tärkeitä uusia sosiaalisia kontakteja. Perheet ovat todellakin arvostaneet tätä mahdollisuutta. Musiikkiharrastukseen on Floran kautta tullut paljon myös sellaisia nuoria, esimurros- tai murrosikäisiä, runsaasti myös poikia, joita ei tavallisissa musiikkiopiston pääsykokeissa paljonkaan näy. Oppilainen ikähaitari on tällä hetkellä 0-25 vuotta. Kaikille oppilaille on järjestetty instrumentti, jolla harjoitella, mikä on käytännön tasolla kehittymisen ja oppimisen edellytys, minkä me hyvin opettajina kaikki tiedämme. Matalan kynnyksen toiminnan piirteistä voi myös kertoa, että opetuksen alkaminen vaatii jonkin verran ja joskus aika paljonkin käsityötä, ennen kuin oppilas ja opettaja löytävät toisensa. Muun muassa sopivan paikan, alueen, opettajan, opiston ja ajan löytymiseksi sekä myös kieliongelmien vuoksi. Alun järjestelyjen jälkeen opetus on yleensä lähtenyt hyvin käyntiin. Toiminta edellyttää myös käytännön koordinoimisen lisäksi kykyä sopeutua joskus oppilaiden nopeampaan vaihtuvuuteen ja uusiin tilanteisiin. Kykyä reagoida nopeastikin joissakin tilanteissa, esimerkiksi huostaanottotilanteissa, nuoren oireilun voimistuessa, kysymyksessä on usein nuoren depressiiviset oireet, tai vaikkapa sitten perheen muutto uudelle alueelle ja miten siellä opetus voisi järjestyä. Näissä tilanteissa yhteistyö sosiaalitoimen kanssa on ehdottoman tärkeää, jotta voimme toimia opetuksen, perheen ja oppilan kannalta joustavasti ja asioita eteenpäin vievällä tavalla. Kokonaistoiminnassa nämä tilanteet ovat kuitenkin poikkeusilmiöitä ja valtaosa opetuksesta on ihan tavallista oppilaan ja opettajan vuorovaikutusta ja yhteistyötä, musiikin tekemistä ja harrastamista sen kaikessa arjen rikkaudessaan. Taiteen tekemisen ja harrastamisen ydinmerkitykset ovat meille kaikille yhteisiä. No sitten pieni yhteenveto vielä, joka aika paljon tässä sivua myös tätä Laurin väkevän puheenvuoroa. Eli Suomen hieno ja laadukas musiikkioppilaitos ja musiikkikasvatusjärjestelmä ylipäätään
maankattavien verkkoineen antaa rakenteellisen mahdollisuuden tukea paikallisten sosiaalitoimien kanssa yhteistyössä niitä, jotka ovat tuen tarpeessa ja jotka monista sosiaalista syistä jäävät musiikki- ja taideharrastusten ulkopuolelle. Julkisin varoin rakennettu suomalaisen musiikkioppilaitosjärjestelmän ja verkoston idea on alun perin perustunut alueelliseen saatavuuteen ja siihen, että mahdollisuus musiikkiharrastukseen ja taideopetukseen olisi mahdollisimman monen lapsen ulottuvilla. Yhteiskunnan sosiaaliset taloudelliset rakenteet muuttuvat ajan kuluessa, ja se edellyttää, että tarkastelemme avoimin silmin sitä, mitä tasa-arvo musiikkioppilaitoksissa ja samalla koko taiteen perusopetuksen kentällä tänä päivänä tarkoittaa, ja mitä haasteita tämänhetkinen yhteiskunnallinen tilanne tasa-arvoille asettaa. Millä tavoin me muusikot, oppilaitokset ja taidepedagogit voimme käytännössä toimia ja myös rakenteellisella tasolla siten, että edesautamme tasa-arvon toteutumista ja kannamme toiminnallamme vastuuta niistä, jotka rakenteellisista syistä jäävät katveeseen. Tällainen tarkastelu ja toiminta humaanisen ja eettisen lähtökohdan lisäksi uskoakseni vahvistaa musiikkioppilaitosten ja koko taiteen perusopetuksen yhteiskunnallista painoarvoa julkisten kulttuuri- ja taidepalveluiden tuottajina. Kaikkia hyödyttävällä ja rikastuttavalla tavalla. Flora-hankkeen osalta toiminnan päämäärä on tehdä työryhmämme panos pikkuhiljaa tarpeettomaksi siten, että musiikkioppilaitosten ja taiteen perusopetuksen ja sosiaalisektorin yhteistyöstä tulisi jatkossa rakenteellisesti ja rahoituksellisesti pysyvää ja luonnollista arkeen kuuluvaa toimintaa. Mä haluan tässä lopuksi kiittää kaikkia Flora-hankkeen toiminnassa mukana olevia ja olleita ja kaikkia sitä meidän toimintaa tukevia tahoja. Sekä myös haluan kiittää meidän tärkeänä henkisenä taustatukena oleva suojelijamme Jari Sinkkosta, lastenpsykiatri Jari Sinkkosta. Ja tänään haluan kiittää myös erityisesti Artsviikan tutkimushanketta, jossa saamme olla mukana, sekä myös tämän seminaaripäivän järjestäjiä eli FISMEä tästä mahdollisuudesta, että sain tulla tänne kertomaan tästä meidän hankkeestamme. Mutta nyt pääasiaan eli soittoon ja musiikkiin. Meillä on täällä tänään kaksi esitystä. Piti olla kolme, mutta yksi pieni viulisti sairastui eikä päässyt paikalle. Ensimmäiseksi me kuulemme Marjo Sokin soittoa. Hän on opiskellut pianosoittoa nyt 2 vuoden ajan musiikkiopisto Juvenaaliassa Maria Kuortti Katviksen opastamana. Maria Kuortti ei tänään päässyt paikalle, mutta lähetti lämpimät terveiset Marion soiton kautta. Ja Mario on ennen näitä pianotunteja, joita hän nyt on 2 vuotta saanut, opiskellut pianosoittoa lähinnä netistä itse ja ottanut sieltä selvää sitten pianosoiton saloja. Mutta ole hyvä Mario, ja sähän soitat tänään meille Titanicin elokuvasta melodioita ja sävelejä. Ole hyvä.
Musiikkiparkkeina. Antti Saksa ja Jussi Viski tulevat tänne oppilaineet. Jossa Jussi ja Antti, voitte käyttää vähän puheenvuoroa. Hei. Joo, eli mä oon Jussi Liske ja tässä Antti Saksa. Ja sitten tää on tietysti ehkä etteivätä varjoa näitä meidän oppilaita. Eli mun kertoo, että tässä on Luka Loveen. Mun puolitoista vuotta sitten mulle tullut piano-oppilas, joka ihan kun mä ulkoistaisin sut. Siis Luka tekee Myllypurosta. Hän tekee itse konemusaa ja säveltää mun mielestä hienoja pianobiisejä myös. Niitä ei kuule ikävä kyllä tänään. Ja hän on ihan selvä suunta, että hän aikoo pyrkiä toisen asteen musiikillisen ammattikoulutukseen tosiaan ensi keväänä, että meillä on ihan niin kuin vakaa meininki. Puolestas vuodessa on huima kehitys ollut. Kyllä, täällä on sitten taas Lauri Tuomas, mun passo-oppilas. Taisi olla se Flora-hankkeen vanhin oppilas, mutta ehkä ei ole yllätys sinänsä, että nyt on päässyt sitten Popiats konservatoriolle autat tammikuussa. Et sinänsä. Loisto saavut tänne Flora-hankkeelle. Paljon kuulee puhetta, just niin kuin varmasti on tottakin, että Suomessa on ihan loistava koulutussysteemi. Kaikki toimii ja tulee hyviä tuloksia kansainvälisesti mitattuna kaikessa koulutuksessa. Mutta pakko myös sanoa se, että on meillä ihan loistavia nuoriakin. Että niin kuin, ei kuule hirveästi kehuttavan suomalaista nuorisoa, mutta ehkä se on sanottava nyt tässä ääneen. Että se on mulle pyydän aplodin arvoja. Hyvä. Selvä. No, me esitetään Herbie Hancockin kappale Cantaloupe Island. Ja tosiaan, niin kuin sellainen Päivi mainitsikin, että on taattu se, että Flora-oppilalla on hyvät harjoitusmahdollisuudet. Ja nyt meillä on hyvät esiintymismahdollisuudet, kun on niin kuin tässä vierekkäin niin kuin melkoisen laadukas flyygeli. Ja sitten ajattelin, että näytän, että me tehdään duunia myös tuommoiselle, että mä soitan sitten pädiä. Kieltä hetkeksi aikaa.
Before the well-deserved lunch break, after this intensive morning, we have one more presentation on equality in Finnish basic arts education, especially music, from the perspective of indigenous Sami communities. And I welcome on stage Arts Eagle researchers Alexis Kallio and Hilda Länsman. Where a vaivi vuokkaidi? Vuosisin vai hattali tehtiin kihtit? Kolleet ne otsoon vahti teike taita, universitehte osa lastit, tan fisme tuoppahussi. Oot ne, mii pohtit, kieda hallit, fatta sosiaala voikala svuota, olla suvammis musiikka oppuhussas. Sosiaala voikala svuota, naamalassi tuohtsää, saami servolahki täälläkin Suomessa. Kas kieltaskieli sosiaalikulttuurilla kaskavuodain tjaukää. Mä jähke ahte musiikka uhkavuusas vie teihällä se rolla. Komi hukse koova äänet ohtavältäisessä kahtavuodessa. Before we tell something about our research as a part of Arts Equal, I would like to share with you one lehti, or what Finnish people might call a joik. One of the vocal traditions of Taavi Saamelash, Northern Sami, Lohti is not so much a performance as a means to communicate. It's a way to strengthen one's identity or locate someone within society. In this way, Lohti is, in a sense, an expression of solidarity to the community. Someone asked us yesterday, what music education has to do with equality. It was almost difficult to answer the question. As for me, music has everything to do with equality. And I think this lehti expresses that. I made it for one of my teachers, who I worked with when I was doing my practical work in Aanar as part of my classroom teachers' education. While I was working in that school, it became clear to me that Sami educators really needed to fight for resources and for a place within the mainstream Finnish school system. I wanted to joik this teacher in support and admiration of her and her work, but also for the whole Sami school and what it represented for our wider community. Hey, Layla, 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 Lay
research that we are talking a little bit about today is also concerned with solidarity, but not in the sense that we're emotionally talking, taking sides with any particular cultural group. Rather, I hope you will listen to us today with one idea in mind. What education researcher Ruben Gastambide Fernandez calls a pedagogy of solidarity. A pedagogy of solidarity is one that embraces openness, acknowledges the connectedness between all peoples, focuses on actions and activism, and seeks creative, complex solutions to inequality in a way that positions diversity as a richness and an asset, not a problem to overcome. With our research focusing on the arts education experiences of Sami communities, perhaps we should say something very briefly about Sami people. The Sami are recognized as the only indigenous people in the European Union. The Sami homelands, Sápmi, are divided between the imposed national borders of Sweden, Norway, Finland, and Russia. Within Finland's borders, there are approximately 8 to 9 to 10,000 Sami people representing three distinct cultural and linguistic groups. Approximately 2,000 people speak Tavi Sami Kiela, Northern Sami. Around 450 people speak Anarash Kiela, Inari Sami. And around 350 people speak Kolta Sami Kiela, Skolt Sami. The largest population of Sami people in Finland actually live right here in Helsinki. In our work, we've particularly focused upon the experiences of the Sami in basic education in the arts, or taiden perusopetus, though what we found out has implications beyond this immediate context. Taiden perusopetus achieves a great deal, offering highly subsidized arts instruction to young people in almost every municipality in Finland. It is a system founded on ideals of equality, with equal resources allocated per capita and per confirmed student, equally high teaching standards across the board, a common core curriculum, and equal criteria for student selection within any one institution. For me, coming from Australia, where no such subsidized music lessons exist, such a system is almost a dream come true. But there is a great deal of research that claims that music education is always both inclusive and exclusive. And this is certainly true in Finland as well. And my dream come true is experienced very differently by different social groups and communities. For instance, this principle of equality that guides the allocation of resources also has resulted in big differences in the number of music schools in different regions. This means that people living in Sápmi, the Sami homelands, might not have access to a music school at all, or be required to travel long distances to access a small institutional branch, where there's maybe a single teacher working, and they have accordingly narrow choices of which instruments they could study. It is also worth noting that this publicly funded system does not offer any education in Sami music. In considering matters of equality, it has been made possible for students in southern Finland to study in Swedish or English languages, the latter of which is not an official language or official minority language in Finland. However, there are currently no opportunities to study in Sami languages, despite them holding official language status in the Sami homelands and official minority status throughout the country. This means that very young children might be learning music in their third or fourth language, which is quite something for a 6 or 7 year old. But beyond these pretty straightforward ideas and issues of accessibility, Hilda and I have been working to understand what else might produce or maintain inequality in Finnish arts education more broadly, and together with Sami experts, envision what a more equal arts education might look like.
This began as a pretty straightforward traditional research study, and I was the only researcher involved. And as a complete outsider, in many, many ways, I understood that I couldn't really do this work by simply asking the right questions. Pretty much because I had no idea what would be important for Sami communities or what their experiences might be. But I jumped in the deep end and I met with over 20 Sami artists, arts educators, and education leaders in Helsinki, Inari, and Utsjoki. And over a cup of coffee, I sat down with them and asked a single question. So, how did you become an artist? From there on, the conversation went where it went. And I've been really privileged to attend a number of Sami arts and arts education events and learn just a little bit about Sami artistic traditions such as Luohti, as we heard, Livte, Leut, Luoji, poetry, film, and many others. I returned to the university with a large pile of rich, sometimes painful, but also joyous stories of real-life Sami arts education. But I found myself unsettled and unsure what I should do next. I felt that it was unethical for me to try and interpret the meaning of these stories and discussions in isolation from the communities from which they were taken. Not knowing quite what I should do about this, I asked Hilda for help. I am an author, Sami Joikur, and songwriter from Otsjoki. As I mentioned earlier, I have completed some class teacher studies in Kautokeino, Norway. As of this autumn, I moved here to Helsinki to study global music at the Sibelius Academy. Working together as co-researchers, Alexis and I bring very different experiences in music, in culture, in research, and also in teaching and learning. We have been working together to look again at what might have been taken for granted in arts education in Finland. Somewhere along the way, we thought it was pretty silly to be questioning the taken for granted in the work of others without doing the same for ourselves. So we have also taken another look at how we can do this research. It has been said that in order to produce different knowledge, we also need to produce knowledge differently. And this is something that seems to make a lot of sense. Drawing upon Alexis' background in storytelling and narrative research, and my background in music, we turned to arts-based research methods. Arts-based methods include art as part of the research process in order to gain a deeper, more complex understanding than a more detached analysis. Through story, Alexis is drawing together the perspectives that are similar, but also highlighting those stories that are contradictory in order to construct a fictional character, Aile. Aile's voice is not one that looks for ways to include the Sami in the existing basic education in the art system. But neither does she agree with previous researchers that have argued that this mainstream system is totally incompatible with Sami traditional musics or ways of learning. Her voice is one that seeks this pedagogy of solidarity, a call to action, a focus on complexity, and a turn towards openness. I will also construct the character of Aile, but not through story. I will yoik her as a part of a larger musical work, incorporating different musical styles, languages, and perspectives. Using music in the research process as a way to understand and create meaning has not been done very much in any kind of research. The few studies that have used music also mainly used Western classical music styles.
So an additional challenge for us has to be to decolonize the method and consider how to do this in a Sami way. What this might mean for Aile's voice, what she might say, and what we might say about her. The storied or musical expressions of this research is not simply a debriefing or a summary of what others have said, but a way for others to understand or perceive something of the way Sami communities might experience arts education in Finland. In this way, it is also a means for the community to carry on the conversation after this project has ended. Now this morning we thought we'd share with you just a few of the perspectives that have stood out for Hilde and I in learning who Aile is, in a way that recognizes that she's not a single unified Sami voice, but multifaceted and complex. Many artists that I spoke with expressed that they didn't want to be referred to as Sami artists, which initially I found quite confusing, especially for those whose work I interpreted as being really engaged with contemporary discussions or traditional artistry. This was explained to me by people as not being so much about the content of the art itself, but the way it was received. For instance, one visual artist said that he wanted the freedom to work as an artist without the expectations that accompany being a minoritized indigenous artist. These ideas were also echoed in musicians' experiences, who spent time with me really critically and thoughtfully reflecting on what this traditional Sami connection to nature really is, especially for those of them who are living outside of the Sami homelands. What might this connection look like? Or in music, what might it sound like? How do you know when you have this connection, or what is connection enough? These differences between an artist and a Sami artist were spoken about by many people as a sense of responsibility to contribute to a conversation larger than themselves. Particularly when many felt as though they were in the middle of cultural misunderstandings and tensions that ended up in Sami culture being presented as what one artist described as a mascot or a tourist attraction. This idea that art is not just something pretty, but has the power to make a difference in society was felt as something inspiring, but also something that could be a burden. Another visual artist said, "Most of the Sami artists feel some kind of pressure or responsibility to take part in these political conversations. I am not a very aggressive or provocative artist, and I feel that I should be." This should raise important questions also for Finnish teachers looking to include our rich and diverse Sami cultures or arts in their lessons. What is Sami culture included for? On whose terms? Is it there as some kind of multicultural mascot? Or should it always make a political statement? This sense of responsibility to something larger than oneself, a recognition of what is our culture and what should be preserved, has also been a good thing for the arts education for young Sami. For instance, at annual events such as Iahisiitto Music Festival, where there are music workshops for kids, or the Sami Nuorai Taittotähtaus, Young Sami Arts event, you can see very young children composing music because the music they are looking for
perhaps does not exist. For example, if they want to listen to a punk song in Aanerashkiella, they have to write it themselves. They will also not find much about traditional musics in textbooks, so they learn researcher skills. Children perform music with a lot of confidence because there are so many people behind them supporting their work. Because they are the ones reviving our languages, reviving our traditions. They record their own music and in many ways are each other's idols because there has been nobody there to do it for us. It has been very much a do-it-yourself culture. In this way, the young people have a lot of responsibility, but also a lot of motivation, agency and ownership of their own musical practice, which is something that many music schools and teachers try to foster in their students internationally. Music and music education are important arenas for societies to identify what our values are, what is it that we hold dear, and to pass on traditions, skills, and knowledge. This also makes them equally as important arenas to enact social and cultural change. And they have a key role to play in imagining how we might do things differently to achieve a more equal society. In Finland, we often hear a rhetoric of equality that says we, well, not me as an immigrant, but in the general we have all been in Finland for generations, and we are all the same, so we should be treated equally. This negates the long-standing differences, not only between Finnish and Sami, but the diversity within these broad cultures as well. Difference is seen as a barrier to equality, something to overcome, that we might become equal despite our differences. Our work has suggested that we think about this differently. Perhaps that we are equal before, and perhaps because of, our differences, but made unequal by processes of exclusion that are inherent in many societal structures and institutions, also in music education. There are a few sentences that I keep coming back to in this work. A perspective shared with me by a professional musician that I find particularly powerful, perhaps because it expresses a complexity of experience that I think was in many of the stories that people shared with me. She was describing with me her experiences of studying at a mainstream music school. I was traumatized by my Sami background when I attended the music school. Everybody was always waiting for me to do something very Sami. Classical music was an escape from that ethno-trauma, to live a normal Finnish life and be away from the Sami world. But then when I started learning at the music school, I was treated like Pocahontas. Being Sami was always a burden on my shoulders. If the mainstream music education system, alongside other institutions and means of social structuring, continue to construct Saminess as outside of a normal Finnish life, we run the risk of perpetuating processes of coloniality that structure people, land, and well-being, framing majoritarian arts, cultures, and peoples as normal, as the mainstream, and others as deficient, exotic, or uncivilized. Equality in this sense is achieved by erasing cultural others, assimilating them into the normal majority. We're all the same, right? The challenge for arts education in Finland is not to normalize Saminess on our own terms, or to subsume Sami arts into existing structures, curricula, and ways of teaching and learning. Rather,
as national and local curricula are written, as criteria decide which students are accepted, as expert teachers are hired, as teaching methods and content are selected, as teachers and students work together on a day-to-day basis. Every one of us shares a responsibility to identify and counter the structures and processes that require inequality. But in this, we also share an opportunity to take the ideals of equality seriously and to put them into action. Keith. And for the end, I will yoik my great-grandfather's yoik. When I introduce myself, I usually introduce myself to be Anno Ola Kaare Jari Hilde. Annis Olas Kaarinas Jaris Hilde. So Anno Ola was my great-grandfather, and I'm going to yoik him. Kama Suomi nyolkina jo muutaman minuutin ajan ennen lounastaukoa. Meillä on ollut nyt hienoja esityksiä ja nyt olisi mahdollisuus esittää kysymyksiä. If there are any questions from the audience for Alexis and Hilda, tai jos haluatte kysyä Flora-hankkeesta tai kommentoida, tai Laurilta Aatsiikuoriin liittyen, niin nyt olisi hyvä hetki. Rohkeasti vaan. No mä voisin ottaa pienen kommentin tähän, eli että aivan mahtavaa, kiitokset kaikille tässä alkupäivän aikana osuuksistaan kertoneet AJK-tutkijat ja osalliset. Ollaan tekemässä maailmaa paremmaksi ja Suomi on maailman tasa-arvoisin maa, väitetään. Mutta eikö meillä ole vielä vähän tekemistä? On. Vähän on vielä tekemistä, mutta hyvillä jäljillä ollaan. Itse tästä niin kuin musiikkikasvattajataustaisena nimenomaan tulee mieleen sitä, että varmaan kaikista tärkein asia on avoin toisen ihmisen kohtaaminen, yhdessä kulkeminen ja varsinkin verrattuna tuohon perinteiseen opetustyöhön, mitä ollaan tehty, niin entistä tavallaan avoimempi toisen ihmisen kohtaaminen, kädestä pitäminen, kulkeminen yhdessä, tutustuminen, uteliaisuus toiseen ihmiseen, ei ylhäältä päin kaataminen, joku oikea totuus ja sen jakaminen, vaan yhdessä keskusteleminen. Meillä on tänään varmasti aikaa keskustella ja käytetään hyväksi tätä keskustelumahdollisuutta. Tosiaan me voidaan tätä keskustelua tietysti epämuodollisemmin jatkaa tuolla salin ulkopuolellakin. Meillä on hyvin aikaa varattu lounaalle, eli ohjelma jatkuu täällä tasan kello 13. Mä haluaisin muistuttaa myös, ehkä joku jo huomasikin, eli tuolla salin ulkopuolella lämpiössä on kirjanmyyntipiste. Ja siellä on erikoishintaa myynnissä sellaisia aika
voisin sanoa, että hyviä kirjoja, jotka sopii varmaan myös lahjaksi tai itselle. Siellä on muun muassa Marja-Leena Juntosen kirjoittama Elämän kerta, musiikkikasvatuksen Grand Old Lady Ellen Urhosta ja sen lisäksi viime vuonna julkaistu muisteluteos Inkeri Simola-Isaksonin elämästä. Siellä on myös jaossa ilmaiseksi nyt tämän seminaarin osallistujille musiikkikasvatuslehden viime vuonna ilmestynyttä Arts Equal -teemanumeroa. Ja myöskin sen lehden voi itselleen tilata halutessaan. Tauon jälkeen meillä tosiaan ohjelma jatkuu, on luvassa puhetta ja musiikkia. Ohjelmahan löytyy fisme.fi-sivulta. Ja meidän iltapäivä huipentuu kirjanjulkistustilaisuuteen Heidi Partin ja Anu Aholan itse asiassa juuri eilen painosta tullut kirjaimellisesti uunituore Säveltäjyyden jäljellä -kirja, joten pysykää mukana ja nähdään tosiaan täällä kello 13. Seuraavaksi Arts at School-ryhmän tutkimusryhmän johtaja, professori Eeva Anttila Taideyliopiston teatterikorkeakoulusta kertoo meille interventiosta, jossa pyritään integroimaan musiikkia ja liikettä osaksi koulun perustoimintaa. Hyvä Eeva. Kiitos. Tähän videon. Hyvää iltapäivää kaikille. Kiitos, kun saan tulla kertomaan tästä interventiotutkimuksesta teille. Tämä on aika jännittävä tutkimus minulle, koska tässä tehdään yhteistyötä niin monien tahojen kanssa, ei pelkästään eri taidealojen välillä, vaan myöskin eri tieteen alojen välillä, kuten kohta kuulette. Eli kyseessä on musiikki, liike ja oppiminen -interventio. Sitä voisi myös kutsua vähän pidemmällä nimellä musiikki, musiikkiliikunta ja liike kautta tanssi -interventio ja vielä se oppiminen siihen, mutta me ollaan pikkusen tiivistetty tätä nimeä, niin tärkeimmät sanat kuitenkin tässä ovat, eli musiikki ja liike ja oppiminen. Eli tiedätte jo, että kyseessä on Arts Equalin isoon hankkeeseen liittyvä yksittäinen osa. Ja tämä on vielä sen ensimmäisen tutkimusryhmän, josta myöskin kuulin, että aamulla olette saaneet tietää nämä 6 eri ryhmää. Eli mä edustan tätä Arts at School-hanketta tai ryhmää, niin kuin Tuulikin kertoi. Ja siinä ryhmässä on noin 9 erilaista interventiota, eli tämä on yksi niistä. Mennään tosi pieneen osaan, mutta toisaalta tämä osa on tuntunut minusta sellaiselta, voisi ajatella, ja nämä mun kollegat myöskin, ketä tässä on mukana, niin ollaan todettu yhdessä, että tämä tuntuu olevan niin sanotun yksittäisen akatemian hankkeen kokoinen tämä yksi pieni osa Aatsiikolle, että tässä on aika paljon osasia itsessään ja tekijöitä. Ja me lähdettiin tosiaan noin vuosi sitten syksyllä suunnittelemaan tällaista interventiota, joka varmaan ollut, tai tutkimusinterventiota, joka on varmaan ollut monen meidän toimijoiden, tutkijoiden mielessä pitkään, että miten me voitaisiin päästä ihan kuin syvemmälle siihen asiaan, että mitä siinä nyt sitten oikeastaan tapahtuu, kun koulussa musiikkia, musiikkiliikuntaa ja liikettä kautta tanssia on mukana enemmän. Eli aiempaa tarkempaa ja monipuolisempaa tietoa haetaan näistä koulupäivään integroidusta musiikki-, musiikkiliikunta- tai liiketanssituokioiden mahdollisuudesta edistää oppimista, oppimisvalmiuksia ja erityisesti niin sanottuja tarkkaavaisuus- tai tarkkaavuustoimintoja. Ja samalla pyritään tuottamaan tietoa musiikin ja liikkeen kautta tanssin vaikutuksista lasten yleisempiin akateemisiin taitoihin, kuten
luku-, kirjoitus- ja matemaattisiin taitoihin. Me ollaan muotoiltu tällainen hyvin yleinen tutkimuskysymys. Voidaanko alakoulun oppitunteihin integroiduilla musiikki, musiikkiliikunta tai liikeinterventioilla edistää yleisiä ja erityisiä oppimisvalmiuksia? Ja huomataan ehkä ne, jotka on tarkkoja tutkimusmenetelmistä, niin huomaa tässä tämän kysymyksen ensimmäisen sanan muodon voidaanko, jossa vastaukseksi tulee kyllä tai ei. Ja ne, jotka on laadulliseen tutkimukseen erikoistuneita, saattaa hätkähtää tästä kysymyksen muodosta. Se on tarkoituksella tämän muotoinen, koska tässä onkin nyt kyseessä yllättäen, minullekin jotenkin yllättäen, tämmöinen melko lailla kokeellinen tutkimusasetelma. Se tarkoittaa sitä, että meillä on niin sanotut koe- ja kontrolliryhmät. Tämä on todellakin ensimmäinen kerta ainakin minulle, vaikka on monta kymmentä vuotta, yli 20 vuotta jo taidepedagogiikan, tanssipedagogiikan tutkimusta harjoittanut, että olen jotenkin joutunut, päätynyt tällaiseen tilanteeseen, jossa harjoitetaan näin tässä tällaista tutkimusasetelmaa. Meillä sitten on myöskin laadullinen osio tässä, josta sitten lisää kohta. Mutta tutkimus todellakin toteutetaan tämän lukuvuoden aikana ja toivottavasti jatkuu seuraavan vuoden aikana, riippuu hieman meidän rahoituksesta, pääkaupunkiseudulla sijaitsevan alakoulun kolmansilla luokilla. Ja tämä on sellainen koulu, mistä löytyy neljän luokan sarja, kolmansia luokkia, josta saimme kolme niin sanottua interventioryhmää, eli yksi kutakin lajia, yksi musiikki, yksi liike ja yksi musiikkiliikuntaryhmä. Ja sitten neljäntenä kontrolliryhmä, jolle tämän opettajan, tämän neljännen luokan, eli siis kolmannen luokan opettaja sitten saa valita ensi vuonna, minkä intervention hän sitten saa ensi vuonna oppilailleen. Ja se voi olla myös yhdistelmä näistä kaikista. Ja parhaat palat ehkäpä. Eli tässä olemme pyrkineet ylittämään tämän koe- ja kontrolliasetelman yhden kriittisimmistä ongelmista, että miksi jotkut saa ja toiset eivät saa sitä ylimääräistä hyvää. Mitä me tietysti ajatellaan, että musiikki ja liike on sitä ylimääräistä hyvää, mutta toisaalta tutkijoina olemme myös antaneet ymmärtää, että me emme vielä tiedä, mitä hyvää tämä sitten on ja kuinka hyvää ja onko se hyvää. Eli tällainen avoin kysymys tässä on, vaikka tietenkin kaikki me musiikkikasvattajina, tanssikasvattajina, taidekasvattajina lähdemme siitä perusoletuksesta, että hyvää tästä seuraa. Ja tämä interventio tai nämä kolme, miten halutaan sanotaan, tässä nyt koko tutkimus on interventio, sitten on nämä kolme erilaista. Tapahtuu siten, että kukin luokka saa 3 kertaa 15 minuuttia viikossa ylimääräistä musiikin, musiikkiliikunnan tai liike- kautta tanssin opetusta osana koulupäivää, muita oppitunteja. Eli ei välttämättä osana, todellakaan ei osana musiikkituntia. Ja tanssiahan koulussa ei edes ole, eli se on joka tapauksessa ylimääräistä. Saattaa toki olla, että liikuntatunteja tähän myöskin käytetään, mutta kun kerron kohta tästä interventioiden sisällöstä, niin ehkä sitten selviää, että se on kuitenkin erilaista kuin normaali liikunnanopetus. Tarkoitus on siis asettaa ne mahdollisimman hyvin osaksi muuta opetusta, muuta koulupäivää ja hakea sitten samalla käytännön sovelluksia uusissa perusopetuksen opetussuunnitelman perusteissa esitetyille tavoitteille. Ja sitten vielä on tarkoitus korostaa sosiaalista vuorovaikutusta, luovaa tuottamista ja ilmaisua ja sitten pyrkiä myös edistämään motivaatiota, kouluviihtyvyyttä ja hyvinvointia. Nämä on tämmöisiä välillisiä tavoitteita, nämä motivaatio, kouluviihtyvyys ja hyvinvointi, jota erityisesti näillä laadullisilla menetelmillä pyritään tavoittamaan, että miten nämä mahdollisesti on yhteydessä tällaisiin
tärkeisiin asioihin. Sitten kerron näistä interventioiden lähtökohdista. Musiikki-interventio tarkoituksena on ihan tukea koulun normaalia musiikkiopetusta, eli lähteä ihan samoista tavoitteista ja toimintatavoista. Lisätään laulua, soittoa, musiikin kuuntelua ja luovaa tuottamista koulupäivään muualle kuin musiikkitunneille. Käytetään kuuntelua aktivoivia lähestymistapoja tässä musiikin kuunteluosiossa. Ja todellakin siis nämä harjoitukset integroidaan muiden aineiden opetukseen. Ja musiikkiliikunta-interventiossa lähtökohtana on Jack Dalcrozen musiikkikasvatusideat. Ja tässä tunnistatte varmaan Marja-Leena Juntunenhan tässä on mastermindina sekä musiikki- että musiikkiliikunta-osioissa. Minulla on kohta se tutkimusryhmä. Se olisi oikeastaan voinut olla tässä aikaisemmin, mutta kohta selviää, keitä muita tässä on mukana. Eli musiikin oppimista lähestytään musiikin ja liikkeen yhdistävän toiminnan ja siinä syntyvien kehollisten kokemusten kautta. Rytmiharjoituksia, muunteluharjoituksia, luovaa liikuntaa, rytmistä liikuntaa musiikin tahdissa. Ja näissä keskeistä on siis aistimisen ja havainnoinnin aktivointi ja oma keksintä. Ja kuten tuossa musiikki-interventiossa, niin myös tässä integroidaan muuhun opetukseen, eli koulupäivän eri kohtiin. Ymmärtääkseni sitä, mitä mä olen tähän mennessä kuullut, kun tämä on lokakuussa on alkanut nämä interventiot lokakuun alussa, niin tämä ei ole ihan yksinkertaista löytää niitä hetkiä muualta koulupäivästä. Eikä myöskään luokan opettajilla, jotka näistä interventioista siis vastaa, tai tästä lisätystä musiikin ja musiikkiliikunnan ja liikkeen opetuksesta vastaa, heillä ei välttämättä ole mitään musiikkiin erikoistumista taustallaan. Eli me ollaan pyritty tukemaan Marja-Leena kanssa näitä kolmea luokanopettajaa näissä menetelmissä, ja me ollaan heidän mentoreinaan tässä toimittu. Eli käydään seuraamassa opetusta ja ohjaamassa eteenpäin ja avustamassa, auttamassa keksimään uusia mahdollisuuksia ja antamassa ideoita ja tukea. Niin myöskin tosiaan tässä niin sanotussa liikeinterventiossa olemme päätyneet puhumaan liikkeestä, koska sana tanssi kuulemma vieläkin herättää sitten joissain oppilaissa toisaalta ja vanhemmissa toisaalta kummastusta. Ja toisaalta sitten se asia, että tässä joudumme työskentelemään tämän tutkimusasetelman takia siten, että tämä kokonaan tämä liikeinterventio tapahtuu ilman musiikkia, jolloin me emme nyt halua sillä sanalla tanssi herättää välttämättä myöskään odotuksia siitä ihan perinteisemmästä tai sellaisesta ajatuksesta, joka monilla tanssiin liittyy, että siellä aina on musiikki. Eli tämä on yksinkertaisesti liikeinterventio, se voisi olla luova liikunta myöskin, mutta taustalla joka tapauksessa on tämmöinen yhdysvaltalaisen pitkän linjan tanssipedagogin Anne Green Gilbertin kehittämä lähestymistapa luovaan liikuntaan ja tanssiin, jota hän itse kutsuu nimellä Brain Dance. Ja mä ehkä sanon tästä hieman enemmän, että voi olla vähän oudompi teille tämä Brain Dance ja yleensäkin tanssi-interventio. Muuta minuuttia, minulla ei enää ole aikaa, mutta mä sanon ihan lyhyesti vaan, ja voitte toki hakea tästä lisää tietoa sivulta, että se on semmoinen sivusto kuin Creative Dance, kaikki pienellä yhteen, .org, on hänen nettisivunsa. Mutta joka tapauksessa Anne Green Gilbert havaitsi parikymmentä vuotta sitten, että hänen oppilaansa alkoivat liikkua eri tavalla kuin aiempina vuosina, eli kömpelömmin, ja näytti olevan semmoinen sulavuus vähentymässä ja kehon hallinta ja moni muu tämmöinen asia, mikä lapsella luonnostaan leikkiessään, toimiessaan, liikkuessaan monipuolisesti kehittyy. Ja hän epäilee, että siinä taustalla on lisääntyvä liikunnallinen passiivisuus ja esimerkiksi se, että lapsia kuljetetaan harrastuksiin autolla, varsinkin Yhdysvalloissa, istutetaan autoistuimiin, tämmöisiin erilaisiin volkkereihin ja sittereihin ja ties mihin laitteisiin ja
ja heiltä jää tämmöiset niin sanotut kehitykselliset liikemallit, se niiden integroituminen tämmöinen hermolihasjärjestelmään niin jää kesken. Ja brain dance on tapa tukea sitten näiden kehityksellisten liikemallien kehittymistä ikään kuin semmoiseen normaaliin tasoon. Ja niin ollen tässä pohjalla on tämmöiset elementit, joista sitten rakennetaan erilaisia liikekombinaatioita ja kokonaisuuksia. Eli nämä elementit siellä taustalla on taktiilinen stimulaatio, eli kosketusaistin ja tuntoaistin stimulointi, vestibulaarinen stimulaatio, joka on tasapainoaistin stimulointia, eli tämän korvissa sijaitsevan tasapainoelimen. Heti päätä mikrofonin katoa. Mä en voi paljon nyt stimuloida eikä demonstroida, mutta kuitenkin tarkoitus on, että pää ei ole pystyasennossa. Silloin tasapainoaisti stimuloituu. Kinesteettinen stimulaatio, eli liike- ja lihasaistin herättely liikkeen kautta ja myöskin liikkeen huomion kiinnittäminen niihin liikkeen tuottamiin tuntemuksiin on tärkeää. Hengityksen tehostaminen kaiken pohjalla oikeastaan. Ja sitten tämmöinen iso kokonaisuus kuin eri kehonosien väliset yhteydet, joita on 6. Tässä nyt mainitaan keskusääreisyhteys, päähäntäyhteys, keskustaääreis, vähän tässä demonstroin näin, tai sitten päähäntä, joka on selkärangan liikettä, sitten on yläkeho, alakeho, että miten alakeho eli vyötäröstä alaspäin ja yläkeho toimii synkassa, esimerkiksi ponnishyppyliikkeissä, miten ponnistus ja sitten ylävartalo tulee hyppyn mukaan. Ja voitte kuvitella, miten vaikeaa on hypätä ilman, jos vaan käyttää jalkoja ja loppukeho ei toimi. Niin edespäin. Sitten kehon puolten yhteys, eli ajatellaan, että keho menee tästä rangan kohdalta oikea puoli, vasen puoli ja ristikkainen yhteys. 5. Näitä on hengitys, lasketaan sitten 6. Jos meillä olisi aikaa, me voitaisiin kokeilla vähän näitä, mutta ehkä tauolla. Aika lentää nopeasti. Tutkimusmenetelmissä sitten ensimmäisenä vuonna tutkitaan yleisiä oppimisvalmiuksia, tarkkaavaisuustoimintoja ja kielellisiä valmiuksia erilaisten testien avulla, jotka sitten meidän Helsingin yliopiston kollegat ovat laatineet ja toteuttavat. Ja sitten, jos saamme rahoitusta toisena vuonna lisäksi, tutkitaan sosiaalista kognitiota ja kehotietoisuutta ja tarkkaavaisuustoimintojen aivoperustaa EEG:lle. Ja nämä testit toteutetaan molempina vuosina 3 kertaa alussa, puolivälissä ja lopussa tämmöinen perinteinen asetelma. Ja sitten meillä on nämä laadulliset menetelmät, joissa on oppilaskyselyitä, opettajien ja oppilaiden haastatteluita ja sitten opettajien päiväkirjamerkinnät. Heille on annettu semmoinen lomake, jota se seurantalomake, jota joka kerta, kun he tämmöisen pienen tuokion vetää, niin on tarkoitus, että he ottaa ylös huomioitaan sitten siitä, mitä siellä käytännössä tapahtuu. Vihdoinkin tässä sitten tutkimusryhmä, eli täältä meidän Arts Equalin varsinaisesta ydinporukasta ja taideyliopistosta Marja-Leena Juntunen ja minä. Ja sitten Helsingin yliopistosta Mari Tervaniemi, Minna Törmänen, Kaisa Tiippana ja Tanja Linnavälli. Lisäksi meillä on näitä käytännön testauksia toteuttamassa 4 tutkimusassistenttia ja sitten nämä 4 opettajaa. Eli meillä on iso ryhmä pelkästään tässä yhdessä interventiossa. Ja tässä vaan lyhyesti sitten en lähde nyt tätä tutkimusetiikkaa sen enempää avaamaan, mutta halusin kuitenkin huomioida, että me ollaan tosi paljon tätä mietitty ja ollaan haettu luvat ja suostumukset ja eettiset lausunnot Helsingin yliopiston eettiseltä toimikunnalta tässä tapauksessa, koska on kyse tämmöisestä testauksesta, joissa meillä taideyliopistossa eettisellä toimikunnalla ei ole välttämättä se asiantuntemus. Mutta mulla on 1:30 aikaa ja haluatteko te, että liikutaan? No niin, loistavaa. Eli 5 minuuttia korkeintaan ja sitten voitte kysyä 5 minuuttia. Tämä meni hienosti, kun mä vähän kaahasin. Joo, hyvä.
Mulla on kyllä tosi kuuma. Otetaan vaikka tän puserot pois. Tehdään sitä nyt. Siinä on metrin päässä sitten itse. No niin, eli taktiilista aloitetaan. Tämä on kaikkein helpoin tapa yleensä lähteä, koska kämmenet on semmoinen, mitenkä muutenkin on. Meillä on tosi paljon aistimia tässä. Sensoreita kämmenissä lämmitetään vähän ja tunnetaan samalla, kun ne lämpenee. Pistellään vähän. Pistellään aika kovaa. Sitten päästetään ja nyt voi sulkea silmät ja tuntuuko kihelmä, en tiedä, tuntuuko se. Tuntuu, se on oikein hyvä. Sitten silitellään vähän käsivartta. Edelleen taktiilista stimulaatiota. Ernäs voi käyttää näitä sitten, jos haluatte lähteä varjoimaan esimerkiksi, jos omassa opetuksessa, niin voi käyttää erilaista dynamiikkaa, ihan niin kuin musiikissa, niin on nämä kaikki voimakkuudet. Sitten otetaan tämän ja kevyen tempo. Otetaan vähän tätä päälaelta. Riippuu vähän, minkälainen kampaus on, miten onnistuu. Hyvin onnistuu, hyvä. Sitten vähän sivellään sieltä otsaa, se on usein nyt, kun me ollaan tässä aikuisia, kaikki voidaan ottaa tällaista rauhallista. Lasten kanssa pitää usein olla aika vauhdikasta se aluksi meni. Vähän rauhoitellaan sieltä oma otsa. Vähän poskio. Hierotaan, mun leuka, nämä on usein jännittyneet. Hyvä. Ja sitten otetaan tämmöiset pyyhkäisyt koko vartalo. Ihan sieltä päästä, tämmöiset niin kuin vesisuihku, josta saatte, mahdutte siellä taipumaan. Hyvä, ja ravistellaan taas. Eli nyt tässä on ollut tätä taktiilista ja tämä on sitten kinesteettistä jälleen. Vähän yritetään tuntea, että miltä se ravistelu, minkälaisia aistimuksia tämä ravistelu tuo. Ravistella vähän jalkoja. Samalla käsiä. Hyvä. Sitten ajatellaan sillä tavalla, että me juurrutetaan nyt jalat, lattia, jalkapohjat. Meillä on niin kuin puurunko juurtunut sinne maahan ja lähdetään vähän kuivuttamaan puolelta toiselle. Kallistamaan sitä. Nyt on se vestibulaatio. Jos haluaa, voi ottaa vähän leveämmän asennon vielä ja koittaa vähän isompana ja ottaa sinne vähän oksat mukaan. Aika iso myrsky. Sitten jos oikein kunnolla, ihan miten mahutte, niin siellä voi käydä niin, että se juuri vähän irtoaa sieltä maasta, jos oikein kunnolla. Ihan miten nyt, pieni myrsky tai pieni tuuli tai iso myrsky. Joo, ja nyt tässä pitäisi mennä se pää. Mä näen siellä, niin kuin, että joo, ei se, ei näin, vaan rohkeasti sinne, just, hyvä. No niin, siinä oli nyt sitten näitä. Onko meillä vielä muutama minuutti? Otetaan hengitystä. Otetaan sellainen tehostettu hengitys, nostetaan olkapäät korviin ja painetaan aktiivisesti alas ulos hengitystä. Ja sitten voidaan mennä vähän tänne alas samalla, kun ulos hengitetään. Sisään hengitys, vähän kohotetaan ja vähän laskeudutaan. Pyöritetään olkapäitä sisään, hengitys ja ulos hengitys. Otetaan kyynärpäät mukaan sisään, hengitys ja ulos. Ja käsivarret mukaan sisään, hengitys ja ulos. Nyt takaperin olkapäät sisään ja kyynärpäät. Ja otetaan vaikka vielä yksi, otetaan tämmöinen kehonpuoliskoharjoitus. Kokeillaan näin, että ajatellaan, että vaikka vasen puoli on tosi vahva, se on nyt se puurunko. Ja nyt oikea puoli voitte koittaa, otetaan käsi vaikka sivulle ja jalkaa. Tämä on se tasapainon tuki siellä myöskin ja nyt sitten koitetaan pysyä tasapainossa. Ja nyt
kun on löytynyt tasapaino, tämmöinen ihmeellinen robotti, joka liikkuu vaan oikein. Nyt meillä on oikea puoli aktiivinen ja vasen puoli tukee. Hyvä, kokeillaan vielä toinen puoli. Juurrutetaan oikea puoli. Otetaan aluksi vähän tasapainoa tueksi. Sitten löydetään se tasapaino. Sitten lähtee robotti. Ihan mihin suuntiin vaan. Ja niin edespäin. Voitte itse. Eli tämän tyyppistä 15 minuuttia. Niin oletus on, että aivot ja oppiminen tästä jotenkin lähtisi paremmin liikkeelle. Mitä luulette? Kyllä paljon älykkäämpi olla. On älykkäämpi olla. Tuli hyvä kommentti. Loistavaa. Heti alkaa tulla ideoita ja ajatuksia ehkä. Ja... Voisi tehdä uudestaan niin kuin montakin kertaa. Että... Todella, joo. Okei, kysymyksiä. Kuka, otaks mä täältä vaan? Joo, joo. Lähtökohtahan tietysti on, että ovat ammattitaitoisia pedagogeja, nämä luokkakoulutetut luokanopettajat, niin kuin meillä on hyvä luokanopettajakoulutus. Mehän tiedetään, että taideaineissa se luokanopettajakoulutus ei aivan aina toteuta niitä, jos voisi sanoa, osaamistavoitteita tai vaatimuksia. Että tässä ikään kuin tämä on tämmöistä ammatillista koulutusta, täydennyskoulutusta tavallaan näille opettajille. He ovat olleet siitä kiitollisia. Ja koulu on myöskin innokkaasti ollut tässä lähtökohtaan, etenkään me ei olisi voitu edes aloittaa, jollei koulu olisi ollut kiinnostunut. Et tässä koulun hakemisessa olikin vähän töitä. Ja ajatus on toki, että tästä sitten se leviää se hyvä muillekin luokkatasoille ja koko kouluyhteisöön. Tämä on pikkusen tämmöinen jarruttelu-vaihe siinä osastossa vielä pakko olla nyt, mutta sitten ensi vuonna viimeistään. Ja mehän ei tietenkään tiedetä, miten nämä oppilaat sitten ottaa näitä liikkeitä ja asioita omassa arjessaan käyttöön. Hän saattaa vaikka kotona näyttää näitä ja tehdä vaikka kuinka paljon. Että eihän kaikkea tällaisessa tutkimuksessa ei millään voi kaikkea kontrolloida. Ja siellä, mutta sen verran kontrolloidaan tai pyritään saamaan tietoa heidän harrastuksistaan esimerkiksi. Et meillä on sellainen taustatietokysely kyllä tehty, että mitä harrastuksia oppilailla on, ja katsotaan, että jos siellä on vaikka tosi paljon musiikin harrastajia tai jossain luokalla tai niin edespäin, niin sitä sitten tulkinnassa otetaan huomioon. Hei, mun koulutustausta on musiikin aineilla, että jossa tämmöisiä metodeita ja menetelmiä ollaan ihan normaalisti käynyt. Samaten musiikinopettajat varmasti esimerkiksi parhaisia musiikinopettajat käyttävät niin kuin ihan aktiivisesti. Onko tämä jollain tavalla uusi asia luokan opettaa? Kyllä, kyllä, taitaa olla. Kaikki nämä, sekä musiikki että musiikkiliikunta että tämä liikeinterventio, nämä on kaikki luokanopettajille potentiaalisesti vähemmän tuttuja asioita. Ja se on todettu tässä, että he on aluksi olleet arkoja siinä toteuttamisessa, mutta koko ajan itsevarmuus lisääntyy. Ja tämä on yksi tärkeä osa tätä ATSI-hanketta, että me vaikutetaan myös opettajan koulutukseen. Luokanopettajakoulutukseen myöskin.
katsoin tuossa kysyä, koska mä tässä on WhatsAppannut mun pojan kanssa, joka opiskelee luokanopettajassa, joka on sekä tanssilla että soittanut, että pystyisikö hän esimerkiksi tekemään tästä nyt kandin ja myöhemmin gradun työn ja sillä tavalla viemään sitä saman tien sinne koulutuksen opiskelukavereille. Mielellään. Hyvä. Minusta se on aivan loistavaa. Sitä, joo. Hyvä. Puhutaan. Joo. Meillä on aika loppu nyt. Kiitos kaikille. Kulosaarelainen musiikin erityispalvelukeskus Resonaari on varmasti aika monelle salissaolijalle tuttu. Joo. Resonaari on Ansiikuolin monipuolinen vuorovaikutuskumppani ja muun muassa Resonaarissa kehitetty kuviointijärjestelmä ja sen musiikin opetusta tasa-arvoistava mekanismi, yhteisopettajuusmalli, rockibänditoiminnan mahdollistaminen myöhäisikäisille musiikinoppijoille sekä aktiivinen ja julkinen yhteiskunnallinen vaikuttamistoiminta musiikkikasvatuksen kautta ovat esimerkkejä Resonaarin ja Ansiikuolin kanssa tehtävästä yhteistyöstä ja tutkimusnäkökulmista, erityisesti taiteen perusopetuksen tutkimusryhmässä. Musiikkikoulun lisäksi Resonaari on 2 vuotta sitten käynnistänyt opetus- ja kulttuuriministeriön tuolla muusikon ammattiin valmentavan Resonaari Group-ohjelman vammaisille henkilöille, jotka opiskelevat siis ammattimuusikoiksi tekemällä työkuvaan kuuluvia tehtäviä, keikkoja. He toimivat kouluttajina, toiminnanvetäjinä erilaisissa ympäristöissä, palvelutaloista, opettajien täydennyskoulutukseen. Ja Resonaari Groupin jäseni osallistuu myös Ansiikuolin tutkimusyhteistyöhön. Seuraavaksi musiikkipläjäys. Muusikot Jaakko Lahtinen ja Juho Lähteenmäki. Olkaa hyvä. Hau.
Kappaa kyselu sanovaksi näitä rytmiikan saloja, jonka Kaikkonen on opetunut. Hän on rytmiikan ope ollut alusta asti. Kaikkoselle apuli! Mä tulen ennen, niin mä sitten sanon, että mitä te teette. Eli mä lähden nyt ensin tekemään perusrytmiikkaa ja te seuraatte niinku perässä. Eli mä lähden ensin ja te matkitte. Okei? Okay. Te! Sitten jatketaan musiikilla, eli tässä Juho laulattaa teitä, joten tästä lähtee. Thank you.
thank you. Kiitos. Tulkaa ihmeessä 3.12. sinne Kansallisteatterin alakertaan. Ja se keikka alkaa noin kello 0.30. Ja meitä ja koko group-bändin esiintyjä vakuutaan, että siitä tulee hauskaa. Kiitoksia, mahtavaa voi olette. Kiitos. Siinä muusikot työajat tulivat hyvin esiin. Okei, mennään eteenpäin. Asiqual-hankkeessa pyritään tunnistamaan ruohonjuuritason toimintaa, joka ansaitsee tulla huomioiduksi ja jolla on piilevää potentiaalia yhteiskunnallisen muutosvoiman tuottamiseen. Aktivistimuusikoiden ja pedagogien innostuksesta liikkeelle lähtenyt Amoren Musica Collegium tuo aikuisille musiikin harrastajille mahdollisuuksia yhteissoittamiseen. Seuraavaksi kuulemme Amoren Musica Collegiumin kahden eri soittajaryhmän orkesterin soittoa. Ensin Vuokko Hosia tulee kertomaan kokemuksistaan Amore Classico-orkesterissa ja sen jälkeen sitten Osmo Hakosalo kertoo vähän laajemmin Amore Musica Collegiumista. Olkaa hyvä. Täytyy panna vähän alemmaksi. Onko tämä nyt sopiva? Joo. Siis mä ajattelin kertoa teille siitä, mikä tämä meidän bändimme Amore Classico on. Miten se on syntynyt, mistä soittajat tulivat ja miten bändimme nyt toimii ja sitten mikä rooli meidän ohjaajilla on ja miten me harjoittelemme ja sitten tietysti se, miten me olemme kokeneet tämän yhteissoiton. Siis Amore Classico on meidän nimi ja me olemme kaikki varttuneita, ikääntyneitä, eläkeläisiä nykyään, jotka rakastamme musiikkia, erityisesti vanhaa ja barokkimusiikkia. Ja tämä syntyi itse asiassa jo 2 vuotta sitten. Silloin musiikin tohtori Anna-Mari Pölhö teki tällaista musiikkiterapian perusopintoja Sibelius Akatemian avoimessa yliopistossa. Ja lopputyötä varten hän halusi ryhmän, jossa olisi eri taustaisia soittajia. Sellaisia soittajia, jotka ovat soittaneet joskus vuosikymmeniä sitten tai eivät koskaan. Soittajia, jotka tuntevat nuotit tai eivät tunne nuotteja. Ja Anna-Mari halusi selvittää, miten soitto-osaamisensa taustoilta hyvin erilaiset ikääntyneet kokisivat tällaisen barokkimusisoinnin. Tämä pilotointiryhmä, siihen tuli 10 soittajaa ja eri instrumentteja, viulu, sello, basso, erilaisia huiluja, nokkiksia, sitten koskettimia myös. Ja kokoonnuimme 4 Ruoholahdessa konservatorion tiloissa. Ja idea oli se, että Anna-Mari oli sovittanut arvioiden meidän osaamisemme nuotit sillä tavalla, että kykenimme sitten soittamaan ja saimme vielä lisäksi jokainen soittaja oman vierisoittajan, joka oli tämän ammattikorkeakoulun varhaisjan musiikkikasvatuksen opiskelija. Näitä musiikkikappaleita oli Monteverdia, Purcellia, Lyliä, Marais, Händel. Sitten tämä tutki
tämä jatkotutkimus, mikä Anna-Marilla oli, niin siitä annettiin palautetta. Ja palautteessa oli hyvin keskeisenä se, että olimme innostuneita ja halusimme, jos vain olisi mahdollisuuksia jatkaa yhdessä. No sitten meni seuraavan vuoden kesän loppuun ennen kuin saimme yhteydenoton, että nyt sitten itse asiassa tämän suomalaisen barokkiorkesterin eli Tibon Collegiumin koulutustyöryhmän ryhmä ottaisi projektiksi tällaisen seniorien bändisoiton. Ja niin me aloitimme sitten Resonaarin tiloissa Kulosaaressa vuosi sitten syksyllä. Silloin meitä oli 10 ja nyt on jo 20. Anna-Mari Pölhö edelleenkin vastaa meidän ohjauksesta, mutta sen lisäksi meillä on sitten eri instrumenteissa myös niin kuin kyseisen instrumentin taiteen. Anna-Marihan on tsembalisti, sitten meillä on viulun ohjaaja, selloon ohjaaja, puhaltimiin ohjaaja. Ne kappaleet, joita soitamme, sovitetaan sillä tavalla, että ne vastaavat niin meidän osaamistasoa ja sitten myös, että yhteissoitosta tulee jollakin tavalla fiksua. Saamme opetusta sekä yksilöllisesti että pienryhmissä. Koska meitä on jo 20, niin meitä on jaettu sitten pienryhmiin ja sillä tavalla jopa, että sitten pienryhmällä on niin kuin oma ohjelmisto, jota ei yhdessä soiteta. Tätä yhteissoittoa on kerran viikossa 1,5 tuntia aina. Hyvin tärkeää on se, että meillä on ammattimuusikoita, pedagogeja ohjaamassa soittoa. Ja sen huomaa siitä, että verrattuna esimerkiksi vuoden takaiseen syksyyn, niin itse kukin huomaa edistyneensä omassa soitossa, mutta erityisesti huomaamme yhteissoiton parantuneen, siis merkittävästi. Tässä Amore-klassikosoitossa kaikkein tärkeintä kuitenkin, siis tietysti soitto ja musiikki ovat ne, jotka niin kuin tuovat meidät yhteen ja yhdistävät ja ilahduttavat ja elähdyttävät meitä, mutta tämä yhdessä soittaminen on se tärkeä. Esimerkiksi tällaisista upeista kokemuksista niin voisin mainita, nyt lokakuussa oli tällainen Metro Grosso-projekti, jossa soitettiin metroasemilla, vaikka metro ei valmistunutkaan länteen asti, niin soitettiin Hakaniemessä. Me oltiin soittamassa siellä ja sitten kaikki yli 200 eri musiikkikoulujen ja musiikkiopistojen, siis alkaen Itä-Helsingin musiikkiopistosta ja sitten Espoon musiikkiopistosta, niin yhdessä soitettiin Tapiolan salissa. Se oli tosi mahtavaa. Ja tosiaan tämä soittaminen sitten meille on tietysti ihan ihana harrastus, ilo, mutta sitten ei pidä unohtaa sitä, että sillä on myös tällaisia terveys- ja mielenterveysvaikutuksia. Siis yhteisöllisyys on sellainen asia, joka niin kuin auttaa monessa asiassa, kun sanotaan. Ja tutkimuksetkin tietää sen, että monesti ikääntyä sitten, kun on jäänyt pois työelämästä, niin voi ollakin aika tyhjää elämä yksinäistäkin. Ja sitten iän myötähän ihmisille tulee erilaisia sairauksia. Niitä ei välttämättä pysty välttämään, mutta sitten soitto niin kuin auttaa sellaisenkin. Ja aivotutkijat ja neurologit ovat hyvin selvillä siitä, että musiikilla on tällaisia kemiallisiakin vaikutuksia, siis endorfiini ja dopamiini ja oksitosiini lisääntyvät ja tuottavat ihmiselle mielihyvää. Sen lisäksi sitten siis kaikki tämä niin kuin innostaa meitä niin, että ei kyllä tee mieli jäädä pois mistään harjoituksista, mutta sitten siis tosiaan se, että on hyvin harvinaista, että meidän iässä vielä, niin yhtäkkiä tulee ihan uusia elämyksiä, uusia ystäviä
sellaista uutta, mitä ei aikaisemmin ollut elämässä. Ihan niin kuin 20-vuotiaana. Thank you.
Tämmöistä yhteyttä kuin Amore Barocco. Ja tässä on pikkusen samantyyppinen toiminta-ajoitus, mitä tuossa Amore Klassikossa. Eli hyvin erilaisilla soittotaustalla varustettuja ihmisiä harjoitellaan kerran viikossa ja yritetään lähinnä pitää hauskaa mahdollisimman niin matalan kynnyksen systeemillä. Tässä on meidän web-sivut näkyvillä www.amoremusica.com. Sieltä voi käydä katsomassa, jos on enemmänkin ja yksityiskohtaisemmin kiinnostunut, että mitä kaikkea me tehdään ja minkälaisia ohjelmia meillä on. Täältä pääsee myöskin sitten tuonne Amore Klassikon sivulle katsomaan, tai Fibon-linkki, että mitä kaikkea he tekee siellä. Saisiko sen? Joo, just. No niin. Elikkä, mä edustan nyt siis lähinnä tätä Amore Barocco. Tämä koko ajatus lähti tämmöisestä Karjaan vanhan musiikin leiristä, joka järjestetään vuosittain. Ja me, oikeastaan melkein kaikki, tai sanotaanko, että ehkä joku 70% meidän soittajista on tavannut siellä. Ja sitten siellä niin kuin virisi semmoinen ajatus, että no, kun kerran kaikki tykkää soittaa barokkimusiikkia, niin miksi ihmeessä me tehdään sitä vaan kesällä yksi viikko. Ja niinpä me sitten ruvettiin muutama vuosi sitten kokoamaan halukkaita soittajia. Ja ajatus oli just siinä, että me pystyttäisiin niin kuin mahdollisimman monen tasosta soittajaa pitää mukana, koska siis tämä genre ei ole mitenkään hirveän iso. Barokkimusiikki tietysti tarjoaisi ihan mahdottoman hyvän tavan, koska siellä on hirveän paljon niin kuin kohtalaisen yksinkertaisia biisejä, jotka pystyy saamaan tosi hyvään kuosiin. Vähän jos osaa valita oikeita sävellä ja oikein tyyppisiä kappaleita ja tarvittaessa sitten vähän helpottaa stemmoja, ettei tarvi niin kuin alkaa karsia soittajia sen takia pois, että ne ei ole riittävän korkealla tasolla. Et tokihan siinä tietysti tarvii olla niin kuin riittävän iso prosentti semmoisia ihmisiä, jotka on taitavia soittajia, että se tavallaan niin kuin pysyy mielekkäänä kaikille, myöskin niille vähän heikommille soittajille. Me ollaan onneksi saatu tähän niin kuin muutama ammattilainen, niin kuin esimerkiksi meidän konserttimestari Anuari Ablu ja muutama muukin, joka on niin kuin tehnyt ihan tutkinnon musiikista, joka sitten on niin kuin mahdollistanut sen, että kaikki pystyy niin kuin soittamaan sillä, että se oikeasti kuulostaa kivalta ja se on nautittava. Ja myöskin muulla tavoin me ollaan niin kuin tavallaan pyritty madaltaan sitä kynnystä, että meillä on tässä niin kuin olemassa jäsenmaksu, mutta jos on opiskelija tai työtön tai jotain, niin sitä nyt ei tarvitse maksaa. Että tämä ei niin kuin missään tapauksessa saa jäädä kiinni siitä, että ei olisi varaa tai ei olisi kykyä. Että ainoastaan se riittää, että on niin kuin halukkuutta olla mukana. Ja me kyllä sitten pyritään niin kuin omien soittajien mukaan ohjaamaan vähän heikompia soittajia. Ja sitten ollaan myöskin aika paljon otettu ihan maksettu rahaa ja otettu Fibolta. Esimerkiksi täältä Fibo-kollegiumilta välillä niin kuin ohjausta, jossa ollaan käyty joitain tiettyjä biisejä läpi, että millä tavalla niin kuin periodin mukaisesti soitetaan. Ja me pyritään olemaan sillain niin kuin aika uskollinen periodille, barokille tässä tapauksessa. Me suurin osa meistä soittaa barokkiviululla, jousisoittajista. Sitten meillä on barokkioboeta, erilaisia nokkahuiluja, jolloin me niin kuin pyritään pitämään tai pyritään vaan pidetään vire 415, joka tuo vähän erilaisen niin kuin fiiliksen siihen koko touhuun. Sitten niin kuin hiljalleen tämän touhun ympärille rupesi kehittyyn tämmöinen ry, josta me nyt sitten tehtiin Amore Musica Collegium ry, ja tämä nyt on vuodesta 2016 asti ollut
eli tästä vuodesta, vuoden alusta. Ja tarkoitus on, että me pystytään jotenkin niin kuin esimerkiksi keräämään rahaa virallisesti tai järjestämään tapahtumia. Ja tämä on niin kuin koko ajan muotoutunut enemmän ja enemmän semmoiseksi niin kuin aktiiviseksi yhteisöksi, joka nyt tekee vähän muutakin kuin pelkästään kokoontuu joka sunnuntai Oulunkylän kirkolla ja soittaa parokkimusiikkia. Tällä hetkellä meillä on aktiivisia soittajia ehkä tuommoinen parisenkymmentä. Ja lisää halutaan, että jos tunnette ketään, joka on kiinnostunut parokkimusiikista ja sitä haluaa sunnuntaisin soittaa, niin tervetuloa vaan 6:30 Oulunkylän kirkolle sitä tekemään. Et on joko hyvä soittaja, ammattilainen tai ei nyt ihan vasta-alkaja, mutta että on jonkunnäköiset perustaidot soittajissa. Ja tosiaan me kerran viikossa treenataan. Ja se peruskaava on se, että meillä on yksi oma konsertti, isompi konsertti lukukaudessa. Ja sitten on, johon me valmistellaan niin kuin nimenomaan orkestraalinen ohjelmisto. Ja sitten on tämmöiseen, niin kuin, että toimitaan Jumalan palveluksessa kurkujen tilalla messuorkesterina, jotka on vähän tämmöisiä niin kuin vuokramaksukeikkatyyppisiä. Eli meidän ei tarvitse maksaa kirkolle vuokraa. Ja me saadaan niin kuin loistava, hieno tila treenata, jossa on tsembaloja, urhut ja vaikka mitä niin kuin haluaa. Erilaisia musiikkihuoneita, missä voi olla ja pienet kokoonpanot voi soittaa, jos haluaa. Ollaan hyvin kiitollisia Oulunkylän seurakunnalle siitä. Ja tosiaan, niin kuin jo mainitsimme, Fibon kanssa ollaan tehty aika paljon yhteistyötä. Ja nyt sitten ollaan keksitty, että hei, että parokin aikanahan tanssittiin. Ja sehän on nimenomaan tanssimusiikkia. Ja ollaan nyt sitten päästy myöskin säästämään tämmöistä niin kuin seuraa, joka järjestää tämmöisiä barokkia klassisen ajan tansseja. Ja se oli tosi mahtavaa ja sitä pyritään tekemään lisää. Ja tulevaisuudessa olisi kauhean kiva, jos pystyttäisiin tekemään esimerkiksi joku niin kuin pieni tämmöinen barokkiajan operaproduktio tanssijoiden. Ja meillä on myöskin jonkun verran kontakteja lauluja, että voisi tehdä tämmöisen barokkiajan happeningin ja tietysti ne päättyisi suureen barokkiajan pitoihin, jotka kestäisi koko yön. Että tervetuloa vaan mukaan. Ja sitten pikkusen ollaan niinku ajateltu, että olisi kiva niinku mennä myöskin muihin genreihin, kansanmusiikkiin samanlaisella idealla, että pyrittäisiin saamaan niinku erilaisista taustoista olevia maahanmuuttajien kautta esimerkiksi tämmöisiä amore-etnomusiikkipajoja, että pyrittäisiin niinku saamaan semmoista hyvin luontevaa, matalan kynnyksen niinku normaalia kohtaamista erilaisten ihmisten kanssa. Ja musiikki nyt tarjoaa siihen hirveän hyvän väylän. Itse on huomannut, että jos tapaa jonkun, ihan sama minkä maalaisen muusikon, mutta jos, niin kun, jos vähän aikaa soittaa tai muuta, niin siihen suhtautuu heti semmoisena niin kuin tuttuna. Välittämättä siitä, että minkälainen se on se ihmisen tausta tai uskonto tai mikä tahansa. Tuo on ihan hyvä tuo viimeinen lause. Meidän tavoite on valita ohjelmisto siten, että myöskin niin kuin taiteellinen vaikutelma pysyy hyvänä. Että me halutaan, että tämä on muutakin kuin vaan ikään kuin semmoista virikeä, kivaa, hauskanpitoa. Että me myöskin halutaan, että ne biisit, mitä me soitetaan, kuulostaa hyvältä. Ja silloin ne pitää tietysti valita sen mukaan, että minkälainen meidän soittajien taso on. Ja mielestäni me ollaan siinä ihan hyvin onnistuttu. Olemme muutama vähän liian vaikeita biisiä yrittäneet, mutta pysytellään näissä niin kuin tutuissa ja turvallisissa. Tuossa tosiaan oli se meidän web-sivu ja sitten Facebookissa me ollaan myöskin nimellä Amore Barocco. Et sieltä voi käydä katsomassa, seurata meidän toimintaa. Siellä on jotain videoklippejä, siellä on yhteystietoja, siellä on keikkakalenteria. Et jos haluaa tässä toiminnassa olla tavalla tai toisella mukana, niin tervetuloa. Mä lopetan tämän puheenosuuden tähän ja nyt sitten seuraavaksi me soitetaan Lullin Armide-oopperasta tämmöinen passakaille. Ja kun mä ehdin sitä tanssia mainostaa, niin me ollaan saatu loistava Anu Eeroa meille tanssimaan myöskin. Ja jos teitä kiinnostaa joko tanssiminen tai soittaminen, niin voi meidän web-sivujen tai FB-sivujen kanssa kautta olla yhteydessä, niin pystytään varmasti auttamaan eteenpäin, että jos haluaa ruveta harrastamaan barokkia ylipäätään. Kiitos. Thank you.
aivan kirjaimellisesti uunituoreen kirjan julkistus. Heidi Pärtin ja Anu Aholan säveltäjyyden jäljillä musiikintekijät tulevaisuuden koulussa on tietokirja, joka pyrkii saattamaan musiikin luovan tuottamisen, kuten laulun tekemisen, improvisaation ja muun säveltämisen opettamista ja oppimista koskevaa uusinta tietoa laajalle yleisölle. Kirjassa pyritään muun muassa vastaamaan kysymyksiin, voiko kuka tahansa oppia säveltämään? Voiko säveltämistä opettaa kenelle tahansa, myös ryhmässä? Ja jos voi, niin miten, missä ja kenen ehdoilla? Teoksen päätavoitteena on päivittää musiikin ja musiikkikasvatuksen alan ammattikunnan tietoja liittyen musiikin luovan tuottamisen pedagogiikkaan kertomalla uusimmista tutkimustuloksista ja käytännöistä. Ja samalla kirja tukee syksyllä 2016 voimaan tulleen peruskoulun opetussuunnitelman käyttöönottoa, kun luovat työtavat, monipuoliset käytännöt ja yhteistyö nousevat musiikkikasvatuksessa yhä merkittävämpään asemaan. Tätä tuoretta uutta kirjaa on jaossa tilaisuuden jälkeen meille kaikille seminaarin osallistuneille. Ja seuraavaksi kutsun lavalle kirjakirjoittajat tohtori Heidi Pärtti ja musiikkitoimittaja Anu Ahola sekä aiheesta keskustelemaan tulleet panelistit. Olkaa hyvä. Kädet loppu kesken. Tuli tämmöinen mikrofonikatastrofi. Kiitos. Oikein hyvää iltapäivää teille kaikille. Mun nimi on Heidi Pärtti ja vieressäni seisoo Anu Ahola. Sibelius Akatemia juhlisti 125-vuotistaivaltaan semmoinen 10 vuotta sitten. Ja silloin musiikin alan vaikuttajia pyydettiin visioimaan tulevaisuuden musiikkikasvatusta. Että miltä se musiikkikasvatus mahtaisi näyttää vuonna 2032, jolloin siis Sibelius Akatemia tulee juhlistamaan 150-vuotistaivaltaan. Professori Heidi Westerlund, joka on myös Artsiqual-hankkeen johtaja, niin hän silloin esitti vision, joka nousi mun mieleen tässä, kun valmistauduin esittelemään tätä meidän kirjaa. Westerlund maalaili tuolloin, siis vuonna 2007, tähän tapaan. Uskonkin, että musiikin lajista riippumatta tulevaisuuden musiikkikasvatuksessa yhä tärkeämpää on oman musiikin tuottaminen. Ja hän kertoi uskovansa, että tulevaisuudessa musiikin opettaja tulisi toimimaan musiikillisen keksinnän tukijoina, biisipajojen vetäjinä ja, tämä on mun oma suosikki, luovuuden kipinä mikkoina. Professori Westerlundin visio tulevaisuuden musiikkikasvatuksesta huipentuu tämmöiseen innostuneeseen kielikuvaan, joka mukaisesti penkkiurheilijan kasvattamisesta on vuonna 2032 siirrytty lopullisesti pelikentille. Me voidaan iloksemme todeta, että näiden 10 vuoden aikana jotain merkittävää on liikahtanut, paitsi tuolla musiikin kentällä eteenpäin, niin myös musiikin kasvatuksen parissa. Tänä syksynä voimaan tulleen perusopetuksen opetussuunnitelman perusteet painottaa entistä huomattavasti painokkaammin tämmöistä luovuuden merkitystä yleisesti ja erityisesti musiikin opetuksessa ja kehottaa opettajia tarjoamaan säännöllisesti monipuolisia mahdollisuuksia säveltämiseen. Ja säveltäminen muuten mainitaan ihan sen omalla nimellään. Toisaalta me ollaan kuitenkin vasta alkumetreillä kohti tämmöistä pedagogista kulttuurinmuutosta. Oman musiikin tuottamista toki tapahtuu jossain määrin ja siellä täällä, mutta ei vielä systemaattisesti tai sellaisessa mittakaavassa, että me voitaisiin todeta, että koulu todellakin tarjoaa monipuolisia mahdollisuuksia jokaisen lapsen ja nuoren kulttuurisen osallisuuden ja sen luovan tekijöiden tukemiseen. Ja tähän aiheeseen liittyy tämä meidän tänään julkaistava kirja. Tämä idea kirjan kirjoittamisesta lähti alun perin teostolta, joka otti minuun yhteyttä muutama vuosi sitten, ja he pyysivät minua raportoimaan silloin
juuri päätökseen saatetun hankkeen. Kyseessä oli koulujen biisipumppu-niminen hanke, jonka myötä 12 koulua eri puolilla Suomea olivat kokeilleet laulun kirjoittamista osana musiikin ja äidinkielen opetusta. Tämän projektin myötä opettajat olivat saaneet rinnalleen tällaisia ammattimusiikin tekijöitä, säveltäjiä, sanottajia, tuottajia. Ja yhdessä sitten opettajien kanssa nämä musiikin tekijäkummit auttoivat oppilaita omien musiikillisten ideoiden kehittelyssä ja jakamisessa. Ja mä innostuin tästä teoston esittämästä ideasta, koska sattui niin, että olin juuri itse saanut päätökseen tämmöisen systemaattisen kartoituksen, joka koski säveltämisen opettamista koulussa. Ja tämän mun tutkimuksen mukaan opettajat koki säveltämisen aika haasteellisena ja toivoivat saavansa tukea ja lisää vinkkejä ja myöskin tämmöistä niin kuin ammatillista lisäkoulutusta. Ja me päätettiin sitten yhdistää nämä positiiviset tulokset tai kokemukset, mitä oli saatu biisipumpussa, niin sitten tämmöiseen niin kuin enemmän vähän kuin tutkimuspohjaiseen säveltämispedagogiikka-tietoon ja laittaa nämä asiat samojen kansien väliin. No siinä vaiheessa sitten, kun kirjoitustyö piti aloittaa, niin kävi niin kuin yleensä käy, eli tajusin, että mitähän mä tulin luvanneeksi, ja enhän mä tätä ehdi mitenkään itse tekemään yksin, ja tarvitsen vähintäänkin jonkun, jolla suomen kieli soljuu jotenkin näppärämmin kuin yleensä tutkijoilla. Ja sitten otin puhelimen käteen ja soitin musiikkitoimittaja Anu Aholalle. Ja kun Heidi ja Tomi myöskin teostosta puolestaan ottivat puhun yhteyttä, niin ajatus tällaisesta kirjasta tuntui heti tosi kiinnostavalta ja tärkeältä. Koska olin itse siis saanut tässä musiikkitoimittajan ammatin kautta niin jo pitkään seurata läheltäkin musiikkikasvatuksen alaa ja ollut kiinnostunut siitä. Mutta nyt sitten tämän projektin kirjahankkeen myötä niin tarjoutui loistava tilaisuus hypätä vähän syvemmälle tähän aiheeseen ja Heidin opastuksella sitten tosiaankin vähän tarkemmin tutkia asiaa. Ja sitten oma roolini tässä työssä niin näen sellaisena ennen kaikkea siis Heidin kirjoitustyön komppaajana ja tyhmienkin kysymysten esittäjänä ja yleensä kommentoijana. Ja sitten meillähän siis tässä kirjassa yksi tärkeä ja keskeinen teema on kimppakirjoitus. Ja samalla tavalla tämä kirja on myöskin kimppakirjoittamisen tulos kyllä hyvin vahvasti. Kyllä, tässä vaiheessa pitäisi varmaan kiittää kaikkia helsinkiläisiä kahviloita, jotka antoivat meille ihanat fasiliteetit tähän kirjoittamisen hommaan. No joo, tässä kirjassa puheenvuoron saa musiikin tekijät ja opettajat, jotka omalta osaltaan halusivat edistää luovaa musiikin tuotantoa ja sen tekemistä kouluissa osallistumalla siis tähän biisipumppu-projektiin. Ja sitten tämän kirjan toinen tukipilari on tutkimuskirjallisuus, johon pohjautuen me sitten tarkastellaan vähän laajemmin tämmöisiä säveltämiseen liittyviä pedagogisia kysymyksiä. Sitten me ollaan siroteltu sinne joukkoon tämmöisiä tietoiskulaatikoita, jotka sitten menee vähän niin kuin sen koulukontekstin ulkopuolelle ja katsotaan, että minkälaisia polkuja siinä säveltämiskentällä löytyy ihan niin kuin ammattilaisuuteen saakka. Ja sitten yksi tärkeä kokonaisuus on yksi kirjan luku, johon me ollaan sitten koottu tämmöisiä hyväksi havaittuja ideoita ja vinkkejä opettajille, jotka haluaisivat ehkä aloittaa tai lisätä säveltämisen opetusta omassa luokkahuoneessaan. Tämä kirja julkaistaan tänään siis printtinä, mutta myöskin sähköisenä versiona, jonka voi ladata ilmatteeksi, jotta tämä sanoma leviää mahdollisimman laajalle. Me ollaan siis tosi kiitollisia siitä, että hyvin moni taho on uskonut tähän hankkeeseen. Kirja on taloudellisesti tukenut tietenkin teosto, mutta lisäksi myös opetus- ja kulttuuriministeriö, Arts Equal-hanke, musiikin edistämissäätiö MES ja Taideyliopiston Sibelius Akatemia. Ja tämän tuen takia me pystytään jakamaan tämän kirjan ensimmäinen painos, paitsi teille tänään ilmaiseksi, niin myös muille musiikkikasvattajille ja asiasta kiinnostuneille. Ja kirjan tavoitteena, mikä on kirjan tavoite? No se on siis paitsi kertoa tietenkin tästä koulujen biisipumppu-hankkeen kokemuksista, niin myös innostaa ja rohkaista opettajia musiikin luovaa tuottamiseen lasten ja nuorten kanssa ja
viedä omalta osalta sitä ilosanomaa säveltämisestä ja biisin tekemisestä luokkahuoneisiin. Ja sitten me halutaan myös omalta osaltamme muistuttaa päättäjiä siitä, miten tärkeää on meidän nähdäksemme varmistaa, että opettajilla on tarvittavat resurssit musiikin luovan tuottamiseen, tekemisen opettamiseen. Ja sitten vielä haluaisin sitä korostaa, että me halutaan tosiaankin rohkaista kaikenlaisen musiikin tekemiseen, koska musiikin luova tekeminen ei tunne kyllä minkäänlaisia genrerajoja. Tänään on puhuttu paljon tasa-arvosta ja tässä kirjassa musiikinen luovuus nivoutuu tavoitteeseen tasa-arvoisesta koulusta, jossa jokaisella on tai tulisi olla yhdenvertainen mahdollisuus kulttuuriseen osallisuuteen ja luovaan itseilmaisuun. Ja sen takia säveltäminen on tässä mielessä kaikkien ulottuvilla olevaa luovaa toimintaa, siis huolimatta säveltäjän iästä, taustasta tai esimerkiksi instrumentin hallinnasta tai teoreettisesta tietämyksestä. Ja esimerkkinä tällaisesta avoimesta asenteesta ja opettajan rohkeasta heittäytymisestä luovuuden kipinämikoksi voidaan nähdä Niinistön koulussa syntyneet laulut. Kouvolan lähellä siis sijaitsee Niinistön koulu, joka oli yksi näistä biisipumppuun osallistuneista kouluista, johon projekti jätti pysyvän jäljen. Eli on jo muutama vuosi kulunut tästä projektin loppumisesta, mutta lauluja ja sävellyksiä syntyy Niinistön koulussa yhä edelleen. Siihen määrään asti, että siellä ollaan jo valmistelemassa oman CD:n äänittämistä. Ja mä pyysin, että Tiina opettaja, koska hän ei voinut tänne roudata koko koulua mukaansa, niin että he koostaisivat tämmöisen videotervehdyksen meitä varten. Ja siitä saataisiin makupala siitä, että mitä siellä Niinistön koulussa tapahtuu. Joten hyvät naiset ja herrat, saanen esitellä Niinistön koulun säveltäjät. Saapunut mahtava paneeli, joko mä liityn heidän seuransa. Kiva nähdä, että Tuomaskin ehti suoraan adventtitilaisuudesta. Aivan, adventtikirkosta, kun asian kuuluu. Elikkä
Tuomas Sidorov tulee Espoosta, Juvapuiston koulun musiikin lehtori, musiikkikasvattaja. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja Anna Kuoppamäki, musiikkikasvattaja, musiikkikasvatuksen tutkija, muusikko, musiikin tekijä. Tervetuloa. Kiitos. Ja Jukka Immonen, musiikin tuottaja, lauluntekijä, muusikko, mitä kaikkea, monen artistin tausta hahmo. Tervetuloa. Kiitos. Ensin on ehkä kysyttävä, että millaisia fiiliksiä herätti säveltäjien tervehdys? Hienot fiilikset hän tuosta tuli. Et mahtavaa nähdä, että lapset on innostuneet, opettajat on innostuneet tästä tämän hankkeen myötä ja he on paljon pidemmällä mitä me heidän koululla, että siinä mielessä niin tavoitetta riittää meille kaikille. Ja oli ihanaa nähdä, että siellä oli myös poikia laulamassa. Kyllä. Erikoispropsi. Yes. Joo, ehdottomasti kyllähän tuo tavallaan lopputulos aina näkee, kun muksut soittaa omaa biisiä tuolla, niin kyllä se tulee aika fiilis. Ja Tuomas, aloitetaan susta, eli lukuvuonna 2013-2014 sun luokkahuoneeseen asteeli 2 musiikin tekemisen ammattilaista, josta toinen taitaa istua tässä paneelissa. Mitä sitten tapahtui? Kerro meille. Joo, eli saatiin kutsu tähän biisipumppuhankkeeseen. Se oli varmaan alkusyksyä jo, ja se tuli minulle se kutsu, ja mä ajattelin, että en tästä kyllä yksin selviä, että mä tarvitsen jonkun kollegan kaveriksi siihen. Ja mä olen pelkkä musiikinopettaja, ja sitten mulla on tunteja sekä yläkoulussa että alakoulussa. Ja sitten mulla oli yksi semmoinen mukava kutosluokka, ja heillä oli kiva opettaja Reena Mikkola, nykyinen Reena Linna, jonka kanssa sitten ruvettiin miettimään, että ehkä tämän luokan kanssa tämä projekti nyt sitten kannattaisi toteuttaa, ja siellä oli liki 30 oppilasta. Mietittiin, että mitähän tässä käy, että näin ison joukon kanssa nyt ruvetaan tekemään. Ja meille sitten tuli Jukka ja Mariska sitten taiteilija kummeiksi valikoituu, ja me oltiin siitä tosi innoissaan. Ja niin se sitten, siinä ruvettiin sitä hanketta pohjustamaan, ja he rupesivat äidinkielen tunneilla miettimään sitten niitä sanotuksia. Ja sitten jossain vaiheessa, en nyt enää muista aikatauluja niin tarkkaan, mutta sitten tuli tämmöinen tapaaminen, että Jukka ja Mariska tuli sitten sinne meidän koululle tervehtimään meitä, ja jotenkin kauhean luontevasti kaikki lähti sitten liikkeelle. Vaikka se oli meille ensimmäinen kerta, niin se ei teille ollut. Että teillä oli jo kokemusta, näin minä ymmärsin, että oli kokemusta tämmöisestä vastaavanlaisesta työskentelystä, jotenkin systeemit selvillä. Ja siinä sitten vähän tutustuttiin luokan ja taiteilijoiden kesken ja opettajien kesken. Ja sitten me jäätiin keskenämme, oppilaat laitettiin välitunnille ja jäätiin sitten juttelemaan. Ja siitä se sitten lähti. Teillä oli niinku semmoiset selvät sävelet siihen, että miten kannattaa edetä. Ja jotain mekin oltiin tehty, mutta sillä tavalla yhteistyössä päästiin sitten liikkeelle. Aivan. Ja Jukka, voit jatkaa tästä kokemuksesta. Sua ei ehkä ensi töikseen yhdistetä koululuokkaan, vaan että teet ammatiksesi hittejä suomalaisille ja kansainvälisille markkinoille. Niin ehkä on pakko kysyä, että miksi lähdit kouluun? No joo, mä oon itse asiassa, mietin tästä just taaksepäin, niin tavallaan viimeisen 10 vuoden aikana, niin mä oon kieltämättä ollut aika monessa vastaavassa, onko tämän erilaisten ihmisten erilaisista lähtökohdista olevien niin kuin muusikon alkujen ja ei-muusikon alkujen ja eri-ikäisten kanssa, että ehkä tämä oli mulle sellainen niin kuin ensimmäinen kokemus silleen niin kuin lasten kanssa. Ja mulla oikeastaan se niin kuin ehkä syy, mikä takia tietysti on tässäkin mukana, niin on se, että haluan lähtökohtaisesti aina olla edesauttamassa sellaista viestiä, että tässä niin kuin ryhmässä biisin tekemistä, koska se on mun mielestä silleen semmoinen muoto, mikä on niinku sekä harrastamiselle että ihan silleen niinku musiikin ammattilaisuudellekin ja biisin kirjoittamiselle ihan semmoinen yksi tärkeä edellytys. Ja myöskin niinku madaltaa sitä rimaa. Tämä ei oikeasti ole niin vaikeaa, mitä niinku annetaan ymmärtää. Tässä sanotaan, totta kai tulee sitten vaikeaa, mutta ainakaan se alku ei saisi olla vaikeaa. Se pitäisi olla äärimmäisen helppoa, äärimmäisen niinku
kivaa lähtökohtaisesti, ja se on aina kivaa. Ja sitten oikeastaan yksi sellainen huomio, mikä on, niin tuo kimpassa kirjoittaminen on lähtökohtaisesti aina sama, on sitten 30-60 kuusikymppisiä tai 8-vuotiaita. Siinä on jotenkin todella semmoiset samanlaiset sävelet siinä asiassa ja tavallaan siinä luomisvimmassa, mitä näkee, kun katsoo sivusta, vaikka kun erilaiset ja eri-ikäiset ihmiset tekee, niin, niin se on kivaa. Me palataan vielä tähän kimppakirjoittamiseen pikkusen myöhemmin, mutta olisin vielä kysynyt, että miltä se tuntui ensinnäkin se, että sun luokkahuoneeseen tulee niin sanotusti ulkopuolinen ja sitten taas toisaalta miltä tuntui mennä juuri koulukontekstiin. Minkälaista hyötyä tämmöisestä voisi olla? Kyllä, siis siitä on varmasti paljonkin hyötyä. Että kyllähän meitä tietenkin jännitti, mutta Jukka ja Marista oli niin jotenkin luontevia ja lämpimiä siinä tilanteessa, että kyllä se jännitys sitten siitä suli. Jotenkin tuntuu siltä, että me ollaan niin kuin yhteistä asiaa tässä ajamassa ja edistämässä, että me opettajina ja he taiteilijoina, niin, mutta meillä on kuitenkin yhteinen päämäärä siihen. Saada heidät kirjoittamaan niitä biisejä ja tehdä niistä mahdollisimman hyviä. Joo, just näin. Ja kyllä mä jotenkin niin kuin aina luotan siihen, että onko tämä minkälaisen ryhmän keskelle tahansa heitetään, ja vaikka ne olisi muksuja sillä tavalla, ettei välttämättä keskittyminen ole ainahan se isen juttu siinä koko jutussa ja muuten, mutta se tempaa mukaansa oikeasti aika nopeasti. Et se on semmoinen asia, mihin mä luotan aina oikeastaan sitten mihin tahansa ympäristöön. Niin kun tästä mennään jutustelemaan ja mennään starttaamaan niin kuin biisileiriä ja tällaista. Ja totta kai teidän luoksi oli ihana tulla muutenkin, te olitte valmistautunut kuitenkin jo. Vaikka muistan, että vähän hermoilitte, että ollaan valmistautunut tarpeeksi, mutta olitte tehneet ihan kauheasti pohjatyötä jo. Että siihen oli tosi helppo kyllä tulla siihen joo. Keskelle. Joo, ja sitten ehkä siinä on se, että jos tämmöiselle projektille laitetaan joku aikapaine, että on joku nyt tämmöinen, niin kuin meilläkin oli sitten oikeastaan käytännössä yksi päivä, jolloin sitten rutistettiin ne sitten kasaan, niin se luo myös sitten sitä semmoista, siis minun mielestä sellaista positiivista draivia siihen tekemiseen. Että se ei ole vaan silleen, että no tehdään nyt niitä biisejä silleen, että ne varmaan valmistuu joskus. Vaan että tehdään ne nyt niin, että sitten tänä päivänä iltapäivällä ne laitetaan jo purkkiin ja lauletaan ja nauhoitetaan ja näin. Aivan. Anna, sä työskentelet taiteen perusopetuksen kentällä musiikkioppilaitoksessa ja käytät siellä sitten taas säveltämistä osana opetusta. Kertoisit sä, miten sä käytät sitä ja miten se soveltuu esimerkiksi musiikin teorian opetukseen? Joo, mä tosissaan opetan laulua ja musiikin perusteita musiikkiopistossa ja käytän niissä molemmissa konteksteissa säveltämistä työtapana. Ja mun mielestä niin kuin musiikin perusteissa niin se on ihan hirveän luonnollinen tapa tutkia sitä, että mitä kaikkea se musiikki on syönyt, mistä erilaisista asioista se rakentuu ja miten se muuttuu, jos sä muutat yhtä osa-aluetta. Sitten tulee semmoinen mahtava laboratorio, jossa voi kokeilla ja testailla musiikillisia asioita. Ja sitten mä oon myös mun lauluoppilaiden kanssa, niin jotkut on niin kun jo valmiiksi harrastuneita, että ne kirjoittaa omia biisejä ja me ollaan sen lauluopetuksen yhteydessä niin kun vaan yrittänyt auttaa, niin sitten pääsee joskus eteenpäin jonkun biisin kanssa. Ja sitten me ollaan ihan kaikille mun oppilaille niin joskus tehty sellaisia projekteja, että kaikki joko yksin tai parin kanssa kirjoittaa oman tekstin ja biisin, ja sitten meillä on ollut sellaisia sävellyskonsertteja ja tutkittu sitä, että miltä se tuntuu sit laulaa niitä omiin sanoja. Se voi olla aika erilaista. Mutta eikö ensin pitäisi osata musiikin teoria, jotta sitten tietäisi mitä tekee? Miten se näin päin voi edetä? Tämä on mun mielestä just hirveän hauska juttu, kun aina ajatellaan, että siis se on ihan luonnollista, että vaikka lapsi ottaa sen kynän käteen ja rupeaa heti piirtämään. Ettei sen tarvii valmistautua 10 vuotta siihen, että se voi piirtää jonkun kuvan. Niin mun mielestä sama pätee musiikin opettamiseen, että siis ihan miltä tahansa tasolta lähtien, niin sitä voidaan sitä musan tekemistä lähestyä semmoisen luovan tuottamisen kautta. Jokaisen omista lähtökohdista. Simppeleillä välineillä ja tuommoinen ryhmäsäveltäminen on hirveän hauska työtapa, koska se myös niin kuin rakentaa niitä vuorovaikutustaitoja ja sitten kun jokainen tuo jonkun oman pienen jutun siihen kokonaisuuteen, niin se kokonaisuus saattaakin yhtäkkiä kuulostaa mielettömän hienolta. Joo, ja just
se, että ei jos lasten kanssa tehdään ja ei ole paljon musiikin teoriasta tietoa tai mistä soittokokemusta tai näin, niin pitää antaa tiettyjä niin kuin palikoita, että me tehdään, ruvetaan niin kuin operoimaan näillä. Että ne on tietyt soinnut, niin kuin meillä oli tietty sointokierto, miten se nyt menikään, mutta hittikierto tietenkin, 4 soinnun. Ja siihen ruvettiin sitten tekemään niitä biisejä. Eikä silleen, että tarjotaan, että no niin, ruvetkaa nyt vaan tekemään jotakin kaikesta maailman musiikista. Että se on tärkeää, että sopiva annos sitä materiaalia ja sitten lähdetään muokkaamaan sitä. No joo, tuossa tuli niinku ehdottomasti nuo tärkeimmät pointsit kyllä, että just myöskin tämä lisä vielä, mikä on tämmöinen tekninen juttu, mutta just tämä ei tarvitse sitä järjestelmää määrää välineitä. Se on myös sellainen skidi juttu, mihin huomaa tosi monen musiikinopin kanssa, me puhutaan, että meillä ei ole varaa nyt ostaa sitä koululle sitä hienoa studiota tai systeemiä tai mikä se ei näe tarvitse. Mutta just toi, niin kun, mä oon ehkä itsekin, kun mä oon käynyt ton sitä kautta, että mulla on ollut aktiivinen tavallaan musiikkikoulu, missä mä oon ollut itse yläasteella lukiossa, mutta mä en ole ikinä ollut virtuosi missään instrumentissa, ja mulla sitten tavallaan jatko-opiskelu se itsellä tyssäs vähän siinä, ja mua kiinnosti enemmän biisin tekeminen ja kokonaisuuksien tekeminen kuin se, että mä olisin virtuosi jossain soittimessa tai teoriassa tai mitä ikinä, niin mä huomasin, että osittain tämä on omakin niin kun, sen tavallaan mouhoaminen nykyään tästä asiasta on vähän siitä, että mä haluaisin, että siihen löytyisi tavallaan kanavia oikeasti niin kuin opiskella. Niin kuin ihan siitä niin kuin lähtökohtaisesti, että haluan tehdä lauluja, vaikka en osaa nuotin nuottia tai soittaa soittimen soitinta, niin se pitäisi olla mahdollista, koska luomisesta on kuitenkin kysymys. Ja just tämä piirtämisen vertaaminen siihen piirtämiseen on niin just se asia. Se pitäisi olla tasan yhtä helppoa, että saa piirtää paperille. Ja se kynnys siihen pitäisi olla yhtä matala. Mun piti vielä tuohon kommentoida, että sitä säveltämistä voi lähteä kauhean monella tavalla tekemään. Että se voi myös lähteä jostain tämmöisestä sävelmaalailusta tai fiilisten ja tunnelmien rakentamista, sointivärien tutkimisesta. Ja myös edetä niin, kuin niin päin, että sä ensin teet sitä musaa ja sitten sä rupeat nimeämään, että mitäs tässä nyt on muuten tullut tehtyä. Että hetkinen, että tässä on tämmöinen juttu. Tätä kutsutaan muuten tällä nimellä. Että se voi tehdä niinkin päin. Joo. Joo, kyllä mä näkisin, että koulumaailmassa niin molempia tarvitaan, että just tämmöistä äänimaisematyyppistä fiilistelyä ja sitten taas sitten se, että on joku tietty valmis rakenne, johon ruvetaan tekemään. Ne molemmat kehittää sitä musiikin hahmottamista ja säveltämisen taitoa. Ja sitten vielä semmoinen, mikä mun mielestä on hauskaa esimerkiksi myös musiikin perusteiden tunneilla, että se on vähän semmoista genrevapaata musaa, mitä siellä syntyy, koska ne lapset tulee sinne ryhmiin niiden omien klassisten instrumenttiensa kanssa ja sitä ei niin kuin ruveta nimeämään, että nyt me tehdään niin kuin vaikka pop-biisiä tai mutta voidaan myös tehdä niin, että siis mä myös niin kuin integroin vaikka barokin opettamiseen ja harmonia opettamiseen säveltämistä, niin että me tehdäänkin sitten barokkityylissä jotain juttuja. Tutkitaan vaikka sointukäännöksiä sen kautta. Tai, että sitä voi käyttää hirveän monella tavalla. Aivan. Että se voi olla työtapa. Se voi olla työtapa tutkia niitä musiikillisia ilmiöitä. No nyt kuulostaa siltä, että eihän tässä nyt ole niin kummasta asiasta kyse tässä säveltämisessä. Ja kuitenkin viimeaikaiset tutkimukset ja selvitykset kertoo, että oma musiikin säveltäminen on vielä melko vähäistä koulussa. Ja opettajat kokee sen jokseenkin haasteelliselta, niin Tuomas, miten sä näet, mistä se johtuu? Minkälaiset teidän sun fiilikset oli ennen tätä projektia? Pidin sitä vaikeana, haasteellisena ja kyllä mä tietyllä tavalla pidän sitä yhä. ja mä ymmärrän kyllä niin kuin kollegojen tuntoja tässä, että jos ja kun ajatukset on semmoisia, että eihän me nyt voida tämmöiseen ryhtyä, kun se on niin vaikeaa. Niin, mikä siinä on syynä? Siis varmaan niin kuin semmoinen tradition puuttuminen ensinnäkin, että meillä ei ole tehty tämmöistä aikaisemmin kouluissa juurikaan. Me ollaan keskitytty olemassa oleviin teoksiin, niiden tutkimiseen, niiden harjoittelemiseen. Ja tämmöinen niin kuin luova tuottaminen, niin sitä on ollut viime vuosikymmeninä. Voi olla, että jollain yksittäisellä opettajalla enemmän, mutta siis mä veikkaisin, että suurimmalla osalla, eikä minullakaan sitä paljon ole ollut.
Ja, ja sitten se, että siihen tarvitaan just sitä metodiikkaa, että millaista polkua kulkemalla nyt siinä biisin tekemisessä nyt esimerkiksi, niin päästään eteenpäin. Se mikä auttaa hirveästi on se, että nyt kun esimerkiksi tulee tämä kirja, että sanotetaan, että me tehtiin tämä tällä tavalla, tai musiikinopettajien siellä Facebook-sivuillakin on tullut tämmöisiä jaettu tämmöisiä kokemuksia, että tämmöistä polkua etenemällä. Että tavallaan se, että kun ensimmäisen kerran tekee vaikka biisejä oppilaiden kanssa, niin on turvallista lähteä sillä tavalla, että joku on niin kuin kulkenut sen polun ja noudattaa niin kuin niitä askelia. Ja sitten siinä mä uskoisin, että opettajille kyllä tulee aika äkkiä että sitten omiakin ideoita, että okei, tämän voisi tehdä nyt näin toisella tavalla ja näin. Ja sitten se johtaa jatkossa niin kuin kenties semmoisen oman sovellukseen siitä aiheesta. Mutta tämä on sillä tavalla haasteellinen aihe, että en mä muista, siis mä olen opiskellut Siviksessä musiikkikasvatuksen osastolla 2000-2008 ja tästä aiheesta ei puhuttu sanaakaan koko aikana. Että se on tullut vasta sen jälkeen. No niin, siinä terveisiä OPSI-työryhmälle, joka kovasti valmistelee uutta opetussuunnitelman mukalle. No entäs sitten siellä taiteen perusopetuksen kentällä? Voisiko biisin kirjoitus tai musiikin tuottaminen olla pääinstrumentti, jotta esimerkiksi Jukan kaltaiset muusikot pääsisi eteenpäin? No ainakin siellä, missä mä opetan, niin säveltäminen on niin kuin siellä joidenkin opettajien opetuksessa, instrumenttiopetuksessa on ihan semmoinen tosi tärkeä keskeinen työkalu, että tavallaan se soittimen opettelu alkaa jo siitä, että siihen liittyy se improvisoiminen ja omien biisien tekeminen ja erilaisten tämmöisten omien potpurien sovitusten ja muiden tekeminen. Ja totta kai se voisi olla. Mutta tuo, mitä sä vielä sanoit tuosta opettajuudesta, niin mä luulen, ehkä yksi sellainen haaste tuohon säveltämiseen voi olla niinku sen epävarmuuden sietäminen tai kestäminen. Ja sen tavallaan semmoiseen luovaan prosessiin heittäytymisen kestäminen, että siitä ei välttämättä aina tulekaan sitä valmista produktia. Ja että se on ihan okei. Että tavallaan ehkä me musiikkikasvattajatkin välillä halutaan, niinku, että sieltä tulee se semmoinen valmis lopputulos, joka mennään esittämään jonnekin. Usein tulee, mutta se ei ole niin vakavaa, jos se ei aina tulekaan. Niin kuin tavallaan luovan tekemiseen liittyy semmoinen riskinottaminen ja epävarmuuden sietäminen. Ja me ei koskaan voida etukäteen tietää, että mikä se lopputulos on. Ja se on ehkä se, ainakin mulle tuntuu, että se on niin kuin sillä henkisesti semmoinen iso haaste, että kestää sen niin kuin epävarmuuden tilan, mikä siihen luovan tekemiseen liittyy vai mitä. Joo, siis mä oon niinku tavallaan vähän molemmilla kannalla, että miten, et sit jos miettii nykyään, miten koittaa niinku, vaikka sitä niinku hallita aikaa ja sitä niinku luovaa lopputulosta tai mitä ikinä, niin kyllä se on semmoisen niinku paineen ja luovuuden välimaasto kuitenkin. Ja sit mä niinku tykkään kyllä itse taas sit siitä, että siitä konkretiasta, että jos me otetaan tästä vaikka X-ryhmää ihmisiä ja me mennään nyt tuonne 3 tunniksi, niin mä haluan, että teillä on jotain kättä pidempää, kun me lähdetään sieltä. Koska se on silleen musta sen viesti kanssa, että okei, itse me pystyttiin tähän. Mutta sen ei täydy olla se lopputuloksen ei täydy olla se maapallon suurin hitti, mutta sen pitää olla kokonaisuus, mitä me voidaan kuunnella. Koska jos sitten tulee jotain semmoista niinku kivaa mössöä, niin sit ei itsekään oikein tiedä, että no, tästä tuli jotain. Ja sitten pitäisi olla kumminkin joku sellainen muoto, että kun sen laittaa tai soittaa puhelimella, niin hei, mä tein tämmöisen tänään. Ja se on musta tärkeää, että siitä jää joku sellainen, hei, mä tein tämmöisen tänään. Ja sitten niitä voi lähteä tekemään parempia semmoisia. Sitten voi vähän muuttaa ryhmää ja saada siihen eri värejä ja kaikkea. Mutta mä taas itse vähän uskon tollaseenkin, että sieltä lähdetään jonkun kanssa. Että mitä ikinä se onkaan, mutta ehkä tässä just se, että sen ei välttämättä täydy olla silleen. Sä kestä ja kerto, sä liittyy. Joku asia, mitä voidaan todeta, että tämmöinen tehtiin tänään. Että ehkä siitä se ääninäyte on vaan se tärkeä, onko sitten puhelimella tai koneella tehty tai mitä ikinä. Mutta joku, mitä voidaan kuunnella kuitenkin. Että se on mun mielestä tärkeää. Tuomas, sulla oli. Joo, kyllä mä koin, että nyt kun me nimenomaan tehtiin siinä biisipumpussa, tehtiin niitä biisejä, niin se, että me saatiin nauhoitettua sitten päivän päätteeksi, tuliko niitä 6-7
7 biisiä. Jokainen ryhmä sai tehtyä sillä luokalla, niistä liki 30 oppilasta. He olivat muistaakseni 4 hengen ryhmissä. Mä pidin sitä erittäin tärkeänä, että siitä saatiin semmoiset konkreettiset lopputulokset, mutta tämä luova tuottaminen on paljon laajempi käsite kuin vaan pelkkä biisien tekeminen. Että sitten jos puhutaan niin kuin improvisoinnista tai jostain äänimaisemista tai äänen väreistä tai tämmöisistä tutkimuksista, mitä te teette ja mitä kouluissakin voi ihan hyvin tehdä, niin siinähän ei tavallaan se lopputulos on sitten samalla tavalla tärkeä kuin biisin tekemisessä. Joo, nämä molemmat näkökulmat tosiaan korostu näissä opettajienkin kertomissa tarinoissa, että sekä juuri tämä avoimuus ja niin sen, mitä Annakin sanoi tässä, sanoit siitä, että sen riskin ottaminen ja sen, myös sen arvaamattomuuden sietäminen ja sitten toisaalta taas tämä, miten suurta iloa ja ylpeyttä se niin kuin aiheutti oppilas, että he sai valmiiksi jotain, että ehkä siinä se opettajan ammattitaito on tietää, milloin on minkäkin aika vai miten koette? Jo tähän riskeihin, näiden asioihin liittyviin riskeihin, niin peruskoulun opettajan näkökulmasta liittyy kyllä myös se ryhmähallinta, että ryhmät, meidänkään koulussa ei ole musiikkiluokkia, ei ole mitään painotuksia. Ne on niin kuin tuiki tavallisia oppilaita ja ryhmät on hyvin heterogeenisia. Eli siellä on, joka ryhmässä on joku, jolla on vaikeuksia keskittymisen kanssa tai tarkkaavuuden kanssa ja jotka vaatii sitä erityishuomioon. Ja se on opettajalle aina riskitilanne niin kuin luopua siitä opettajajohtoisuudesta. Musiikkihan on hyvin opettajajohtoista perinteisesti. Ja päästää heidät tavallaan niin kuin valloilleen ja sitten niin kuin sietää se meteli tai kaos tai mikä hyvänsä siitä sitten tuleekin. Ja sitten se, että kaikki ei välttämättä sitten pysty siinä tilanteessa niin toimimaan niin kuin tarkoituksenmukaisella eikä järkevällä tavalla. Mennään vielä tuohon kimppakirjoittamiseen. Tietenkin koulussa kaikki tapahtuu ryhmässä. Että siellä semmoisen yksinäisen säveltäjä Neron paikkaa ei vaan löydy, vaan se on niin kuin luontaisesti sitä tehdään yhdessä. Mutta Jukka, sä teet ihan ammatiksessa ryhmässä työtä ja nimenomaan säveltämistä. Voisitko kertoa, mistä siinä on kyse co-writing metodissa tai työskentelytavassa? Mitä siinä oikein tapahtuu? Joo, siis puhun oikeastaan omasta luonnosta, niin sitten pop-musiikin saralla nimenomaan siitä oikeastaan sitten tänä päivänä, niin voi sanoa, että melkein kaikki pop-musa enemmän tai vähemmän kirjoitetaan niin kuin ryhmässä. Joskus siitä on kaksi, mutta useammin kaksi tai kolme. Ja totta kai poikkeuksiakin on, mutta sitä on niin kuin, siihen liittyy vähän sellaisia ristiriitoja, jos joskus niin kuin koetaan ehkä joissain keskusteluissa silleen, että se huonontaa sitä kappaletta, jotenkin, että se on jotenkin epäaidompaa tai että se on jotenkin tällainen niin kuin tehdasmaisempaa tai jotenkin tällainen, mutta että kyllä mä näen sen niin kuin vaan semmoisena, että konkretia on kumminkin silleen, että siihen liittyy paljon juttutuokioita, keskustellaan mikä on, mistä se niin kuin oikein, että se oikea laulu lähtee niistä sieltä syntymään ja ne on ne niin kuin, se on ehkä just sitä, että yritetään löytää semmoisia ryhmädynamiikoita, mitkä synnyttää jotain, mitä kukaan näistä ei pystyisi tekemään yksin. Että se on se niin kuin oma näkemys siihen, että sieltä syntyy jotain semmoista, mitä kukaan näistä tyypeistä ei olisi tavallaan oikeasti mitenkään pystynyt. Ja totta kai just vahvuusalueet, joku on parempi sanottamisessa kuin toinen, joku on parempi harmonian käsittelyssä ja semmoisessa niin kuin melodioiden löytämisessä ja siinä. Ja joku on sitten taas täällä tuotantopuolella, niin tuo sitä lopputuloksen vivahdetta jo siihen mukaan ja miettii ehkä sitä konseptia, että mistä siinä on kysymys ja jotenkin niin kuin, tämä on niin kuin ihan arkipäivää kuitenkin, että tälleen lauluja tehdään ja mä koen sen niin kuin edelleenkin ihan yhtä kivaksi kuin se on ollut tuossa niin kuin 20 vuotta sitten, kun ikään kerran tämmöisiä kokeillut, niin se on ihan yhtä hauskaa edelleenkin ja niin, en mä tiedä, ehkä siihen liittyy joku semmoinen, että kun tavallaan siihen yksin tekemiseen liittyy jotenkin se vahvasti semmoinen niin kuin punaviini ja paskeri ja tuska ja semmoinen niin kuin helvetti, mikä pitää käydä läpi. Totta kai, se on niin kuin, laulun kirjoittaminen on käsityötä ja käsityöhän vaatii niin se 10 000 tuntia kuitenkin. Kirjoitat sitten ryhmässä tai yksin, että ei se sitä poista, että sun pitää osaa se, mitä sä teet, mutta tämä on ehkä tapa myöskin, niin kuin, mitä siitä voi oikeasti saada ihan kivaakin sitten välillä. No entä jos ei vaan lähde lentoon, mitäs jos ryhmä kaatu heti
erilaisiin mielipiteisiin tai miten se niin toimii? No se on se ehkä just se riskiasia sitten, ja olen itsekin ollut sessioissa, missä on vain siis kaksi ihmistä keskenään, niin ketkä ei vaatu toimeen. Ja sä näet sen siinä alussa heti, että okei, tämä ei tunnu päättyä hyvin tämä päivä. Ja sitten otetaan silleen, että no meillä on 2 tuntia jotenkin lounaaseen aikaa, että koetaan pitää tämä niin kuin ihmiset järjissä siihen asti, ja sitten vaan holiday day ja lähdetään himaan. Ja sitten seuraava päivä nousi, mutta tässä sitten tulee se, että sitten oikeastaan yhteistyökumppaneiden ja kustantajien ja levyyhtiöiden artistien välillä. Tämä on yksi osa tätä hauskaa peliä, että sitten löydetään ne oikeat yhteiset tavallaan tekijät. Ja sitten joskus sieltä löytyy semmoisia, mikä on aivan ihanaa tässä niin kuin itsekin sitten kustantajan ominaisuudessa. Että jos laittaa ihmisiä tosi eri puolilta, eri lähtökohdista olevia ominaisuuksia, laittaa ne yhteen, ketkä eivät välttämättä ikinä tuntenutkin. Sitten tulee sen 2 tunnin päästä, niin ne on siellä halailemassa, tekee biisiä ja nauttii siitä, mitä tekee. Se on vaan kerta kaikkisen ihanaa. Siitä tietää, että jotain crazya syntyy. No miltä se musiikkikasvattajien korvi kuulostaa tämmöinen? Voisiko tämmöinen kuin kimppakirjoittaminen toimia musiikkikasvatuksessa? No siis mä just kerroin, että mun lauluoppilaat on harrastanut tämmöistä kimppakirjoittamista, mutta toi miten sanoit, että jokainen voi tuoda sen oman vahvuutensa siihen yhteistyöhön, niin toihan niin parhaimmillaan toimii ihan missä tahansa ryhmässä, opetusryhmässä, opistossa tai koulussa. Että siellä on erilaisia tyyppejä, joilla on erilaisia vahvuuksia ja erikoistaitoja. Ja kun sen ryhmän saa toimimaan hyvin yhteen, niin silloin ne pääsee ja oppii toinen toisiltaan, että siinä syntyy tämmöinen niin kuin vertaistekemisen ja oppimisen puoli kanssa, mikä on mielettömän tärkeää ja hienoa. Joo, meillä yksi onnistumisen kannalta näin jälkeenpäin ajatellen tärkeä juttu oli Jukan ja Mariskan idea, että sekoitetaan luokalla oppilaat sillä tavalla, että ne biisejä ei tehdäkään niiden parhaiden kavereiden kanssa, eikä heidän itse valitsemissaan ryhmissä, vaan me sitten todella sekoitettiin tytöt ja pojat keskenään ja silleen, että ei, pääsääntöisesti ei ollut kavereita samoissa ryhmissä. Ja se osoittautukin aika hedelmälliseksi. Siinä syntyi semmoisia yllättäviä kombinaatioita, siis kutosluokkalaisillekin semmoisia tyttöpoikapareja myös, jotka niin kuin ruokki toisiaan sitten siinä prosessissa. Että yksi ryhmä muistaakseni sitten hajosi keskinäisiin riitoihin, mutta muuten niin porukat pysyivät kasassa ja biisit tuli valmiiksi. Joo, toi on itse asiassa just se mun mielestä, niin kun me palaan siihen asiaan vielä, että tulee sitten harrastusta, ammatti tai mitä ikinä, mutta kun on tavallaan kuitenkin aika brutaali tilanne. Sulla on joskus niinku ihmisiä, kenet sä tapaat, ja sitten pitää alkaa tekemään yhdessä lauluja. Silleen, että joutte siihen 3 varttia tunnin kahvia keskustelette, ehkä silleen, joku on eronnut, jotain on tapahtunut jotain, ja sitten siitä koetaan tehdä. Siinä on yllättävän silleen niin fast forward, ja silleen suoraan asiaan. Niin se on niin kuin sosiaalisestikin jo äärimmäisen kehittävää silleen, että on se sitten muksuja tai vähän vanhempia tai mitä ikinä, niin se on kumminkin silleen vähän silleen, että no selviydypä siitä sitten. Ja se on mun mielestä sitten silleen kehittävää ja jokaisen, niin kuin, jos mietin menestyneitä laulunkirjoittajia, niin ne on aika hyviä ihmisten kanssa silleen, että sä voit laittaa ne mihin tahansa tilanteeseen ja ne jotenkin saa niin kuin sen dynamiikan niin kuin keskenään mankeloituu silleen, että ne selvii siitä ja ne saa ehkä vielä jotain aikaiseksi. Mun mielestä tämä pätee jostain mihin tahansa alaan siitä jo, että miten tehdään ryhmässä töitä. Ja tässä se on niin kuin ihan niin kuin itseisarvo, että siihen on pakko pystyä. Niin, että siis tosissaan niin kuin musiikin luova tuottaminen on ihan loistava keino nimenomaan harjoittaa tämmöisiä sosiaalisia vuorovaikutustaitoja missä tahansa opetuskontekstissa. Joo, nyt oikeastaan päästään seuraavaan kysymykseen, koska alkaa kuulostaa siltä, että itse asiassa tässä on kysymys myös isommista, tai mitä isommista, mutta myös muista aspekteista elämän alueista kuin vain säveltämisestä. Anna, sä oot sun tutkimuksessa ollut paljon tasa-arvokysymysten äärellä. Miten noin tutkijan näkökulmasta, jos ajattelet, niin mitä hyötyä säveltämisestä voisi olla, minkälaisia tärkeitä asioita se voisi tuoda musiikkikasvatukseen? No, mun mielestä se tuo ihan hirveän tärkeitä asioita. Tavallaan perinteisesti lapset on nähty niin kuin tämmöisenä olemassa olevan musiikkikulttuurin toisintajina ja esittäjinä. Ja niin kuin tavallaan tämän säveltämisen kautta niin lapset nähdäänkin yhtäkkiä niin kuin kulttuurisina toimijoina ja tekijöinä. Ja tämmöisten prosessien kautta niin lapsilla ja nuorilla on mahdollisuus niin kuin etsiä sitä omaa ääntään siinä, tai meidän
tässä ympäröivässä musiikkikulttuurissa. Et se on mun mielestä niin kuin filosofisesti ja pedagogisesti tosi tärkeä ja asia, mitä pitää promota. Täytyy toi musiikin luovan tekeminen kouluissa ja kaikissa tämmöisissä opetuskonteksteissa. Entäs Tuomas, miten sä näet tämän merkityksen? No ihan samalla tavalla, että me ei tajutakaan opettajina, että miten hienoja ajatuksia meidän oppilailla voi olla. Et ehkä he aina kirjoituksessa tai jossain voi niitä tuoda julki, mutta sitten esimerkiksi tämmöinen biisin tai runon tekeminen ja sitten siihen säveltäminen, niin se niin kuin avaa semmoisia kanavia parhaimmillaan. Että sieltä todella paljastuu huikein hienoja juttuja. Että ainakin kun sitten kuuntelin näitä meidän oppilaiden tekemiä biisejä, niin oli se vaan kyllä tosi hieno. Ja voin sanoa rehellisesti, että en olisi uskonut, että syntyy näin hienoja. Opettajakin voi yllättää. Jukka, miten haluaisin kysyä sinulta henkilökohtaisesti, mitä säveltäminen ja musiikin tekeminen sulle antaa niin sun omassa elämässä? Joo, mä koitan miettiä sitä. Mä oon varmaan silleen enemmän tai vähemmän tehnyt tätä silleen duuniksi, niin 18-vuotiaasta mä en oikeastaan ikinä tehnyt niin oikeita töitä, niin mun on vaikea sanoa, mitä se olisi ilman sitä. En mä tiedä, siis se on varmaan semmoinen, tulee aika sellainen niin kuin tuskista iso kysymys, mutta jotenkin jos mä koitan miettiä, että jotenkin kai se on totta kai, kun se on nykyään työ, mutta samaan aikaan en mä siihen suhtaudu työnä, kun sitä aletaan tekemään. Ja sille on kumminkin joku tarve ja sitten sille pitää olla joku outletti. Se on varmaan se sellainen niin kuin tympeä kysymys tohon ja jotenkin sitten siitä, mitä siitä niin kuin tavallaan itse voi sitten antaa esimerkiksi artisteille ja jollekin toiselle siitä, mitä itse tekee, niin se on sitten vaan niin kuin itsellekin ylpeyden aihe ja mä oon sanoa iloinen niistä ja jotenkin näin, mutta niin kun, niin. On se tarve kumminkin ilmaista itteeni ja se on mulle tavallaan on täällä ehkä harmaassa eminensissä kuitenkin sit silleen, että mä pääsen tekemään sitä, mitä mä rakastan ja mistä mä tykkään, ja, mutta mun ei tarvitse olla siis esittämässä sitä, koska mä en pidä siitä yhtään. Nyt hyvät ystävät, teillä on mahdollisuus kysyä tai kertoa omista kokemuksista liittyen. Siellä onkin heti kysymys. Säveltämisen tai ylipäänsä tähän teemaan. Joo, hyvää iltapäivää. Mä oon Jouni Aurmo, tuun Tampereelta Pirkanmaan musiikkiopistosta ja edustan myös Suomen musiikkioppilaitosten liittoa. Ihan ei välttämättä kysymystä, vaan ihan kommentti tuossa vilahti aiemmin teidän keskustelussa. Ensin kiitoksia hienosta päivästä tähän asti. Maininta tästä taiteen perusopetuksestakin, että miten siellä näyttäytyy säveltäminen. Ja sikäli ollaan ajankohtaisen asian äärellä, että parasta aikaahan tehdään taiteen perusopetuksessa uusia opetussuunnitelman perusteita. Ja meitä on siellä nyt tälläkin paikalla itseni lisäksi Petri ja Rea tuolla, jotka vaan musiikin työryhmässä istutaan. Ja siellä on tästäkin aiheesta jonkin verran keskustaa aika paljonkin keskusteltu. Ja näyttää siltä, että se tulee olemaan ihan siellä meillä tavoitetasolla otsikoituna jopa, mutta sitä ajankohtaisuudesta voin tässä vaiheessa jo sanoa, että kannattaa tarkkailla myöskin opetushallituksen sivuja, että todennäköisimmin vielä ennen joulua tulee hetkeksi muutamaksi viikoksi jo luonnostekstejä kaikkien kommentoitavaksi. Ja tästä luonnollisesti kyllä tullaan informoimaankin kaikkia sidosryhmiä ja siinä vaiheessa sitten saadaan jokainen itse tarkastella, että mitä siellä nyt tässä vaiheessa lukee, mitä on saatu aikaan. Mutta sellainen tietenkin tausta on tähän se, että nythän sitä jo tehdään ja on tehtykin, ja se on vaan lisääntymään päin meidän kentällä. Ja totta kai se riippuu siitä, että mikä on itse kunkin oppilaitoksen tai siellä toimivien opettajien oma perehtyminen ammattitaito siihen työhön, mutta se on koko ajan lisääntynyt, mitä enemmän tulee uutta väkeä, nuorempia koulutettuja, sitä enemmän sitä tehdään ja se näkyy aika vahvasti jo nyt, jolloin josta syystä muun muassa täytyy saada sitten ihan sinne perustetekstiinkin mukaan, että ollaan niin kuin hyvällä tiellä kyllä sen asian suhteen. Loistavaa, kiitos oikein paljon tästä tiedosta. Kiitos.
Jere Laukkanen, Metropolian ammattikorkeakoulun musiikin yksiköstä. Hei, mä haluaisin myös antaa tämmöisen niin kuin tiedottavan, enkä niinkään kysyvän puheenvuoron. Eli tästä uraa uurtavasta biisipumppuhankkeesta on hienosti nyt otettu koppi tänä vuonna Metropolian ammattikorkeakoulun sekä sitten taideyliopiston Sibelius-akatemia ja Helsingin yliopiston opettajankoulutuslaitos on käynnistänyt yhdessä tämmöisen SÄPE, eli säveltämisen perusteet nimisen koulutuksen, jota opetushallituksen ansiokkaalla rahoituksella tai Antillean rahoituksella toteutetaan. Ja siellä on tällä hetkellä osallistujina reilu 70 musiikin opettajaa kaikilta musiikkikoulun, tai siis koulun tasolta. Siellä on alakoulun ja yläkoulun opettajia ja musiikkioppilaitosten opettajia. Koulutushanke jatkuu vielä pitkälle ensi vuoteen ja varmasti sille jatkoa seuraa, että mekin näin yritämme kohentaa ja edistää tällä hetkellä kentällä toimivien opettajien osaamista tällä saralla sekä sitten totta kai parantaa tietoisuutta tästä jalosta aiheesta. Haluan vielä erikseen kiittää tästä päivästä, on ollut todella hieno. Kiitos, joo. SÄPE on tärkeä hanke. Petri on siellä. Joo, kiitos munkin puolesta. Terveisiä Keski-Helsingin musiikkiopistosta. Meillä oli eilen musiikin perusteiden konsertti. Eli siellä esitti kaikki perustason ryhmät, jotka soittivat omat kappaleensa siinä. Toiset hienoja ja toiset vieläkin upeampia. Mä uskon, että Max Kavel, joka on musiikin kasvatuksen johtajana täällä paikalla, niin varmaan ottaa kopin tuosta Sidoroffin heitosta, että ilmeisesti ainakin tarvitaan enemmän sitä, vaikka mulla on semmoinen mielikuva, että olen kyllä mukalta valmistuessani saanut jonkunnäköisiä eväitä myöskin tähän omien biisien tekemiseen. Haluan myöskin kertoa, että Keski-Helsingin musiikkiopisto teki tämmöisen oman hankkeen 2013-2014 lukuvuotena, jossa aloitettiin ihan tämmöisistä pienistä sanallisista aihioista, tehtiin niistä onomatopoetiikkaa, tehtiin rytmiaihioita, sävellyksiä, ja voitte uskoa, että sävellysten kirjo oli aivan valtava. Siellä oli liike, improvisaatiota, poppibiisiä, uutta aikamme klassiseen musiikkiin verrattavaa musiikkia, ihan mitä vaan. Ja kaikki toimi hienossa 20 minuutin kokonaisuudessa. Ja tämä 20 minuuttia lapset olivat itse tehneet kaiken alusta loppuun asti, siis noin 5-60 lasta, 6-12-vuotiasta, itse säveltäneet, opettajat auttaneet toki sovittamisessa ja harjoittamisessa, mutta myöskin kaikki esittivät sen yhdessä laulaen ja soittain ja kaikki ulkoa. Oli myös vielä draamaa ja pientä liikettäkin mukana. Aivan mahtavaa, ja tämä suosittelen kaikille. Ja tuosta Tuomaksen kommentista mä haluaisin uskoa, että eikö pidetä huolta siitä, että säveltäminen ja oman musiikin tekeminen on kaikkien ihmisten perusoikeus tulevaisuudessa. Lisää koulutusta opettajille ja lapsille mahdollisuuksia toteuttaa tätä. Tekee mieli sanoa aamen. Haluatko sä kertoa, mitä meillä siellä tehdään? Joo, hei vaan. Max Tavel, Sibelius-akatemian musiikkikasvatuksen lähdöryhmän johtaja. Tuohon Tuomaksen kommenttiin vielä sen verran, että mä tulin siis itse taloon vuonna 2002 lehtoriksi. Mä tietysti opetin niitä omia kursseja, niin enkä välttämättä ollut niin kauhean hyvin kartalla vielä silloin, mitä aineryhmässä kokonaisuutena tapahtuu, mutta kyllä mä ainakin niin kuin pidin huolta siitä, että omilla kurssilla koko ajan oli se musiikin luova tuottaminen mukana. Mutta tuon kommentin jälkeen jäin miettimään, että joo, kyllä varmaan oli tilanne silloin se, että se oli hyvin paljon siitä kiinni, että niin kuin ihan opettajista kiinni, että millä kursseilla, kenen opettajan kurssilla saa tulla olemaan, mitä instrumenttia soitit ja niin poispäin. Eli se ei ollut kyllä mitenkään järjestelmällistä ja tällä tavalla organisoitua se musiikin luova tuottaminen. Ja nythän me ollaan tällä hetkellä mylläämässä meidän opetussuunnitelmaa vastaamaan tätä koulujen uutta opetussuunnitelmaa. Tämä musiikin luova tuottaminen on kyllä hyvin vahvasti siinä, tulee olemaan hyvin vahvasti tässä meidän uudessa opetussuunnitelmassa läsnä. Haasteena tulee olemaan tietenkin se, että hyvin iso osa meidän oppilaille tarjotusta opettajasta tulee siis Sibelius-akatemian sisällä muista aineryhmistä. Ja se, että kuinka me tavallaan päästään vaikuttamaan siihen, että näiden muiden aineryhmien opettajat myös huomioi nämä meidän opetussuunnitelman tarpeet, niin tämä on vielä semmoinen hiukan kesken oleva haaste meillä, mutta kyllä me siitä niskallekin otetaan. Ja myös omasta puolesta kiitos erittäin mielenkiintoisesta päivästä. Siellä on vielä
kaksi kysymystä. Ervasti Maria Oulun yliopistosta päivää ja kiitos hienosta päivästä tähän asti. Haluaisin nostaa vielä tuon varhaiskasvatuksen merkityksen, minkä Petri nosti. Eli siellähän periaatteessa on tällainen musiikillisen kehittymiseen liittyvä spontaanilaulun vaihe. Eli sen leikin kautta hyvin kehollisesti kerrotaan äänellisesti arjessa tapahtuvista toiminnoista. Ehkä tiedostamatta jossakin vaiheessa jää pois, mutta niin kuin tästä Eevan esitykseen liittyen, niin tämä kehollisuuden ylläpitäminen ja tämän musiikillisen leikin näkökulma tämän spontaanin laulun jatkamiseen, niin olisi hyvä ottaa esille. Hei, mä oon Ulla Hillebrandt ja mä oon pelimanni, viulisti ja laulaja ja ollut Siviksen kamulla ja nyt mä oon tuossa Metropoliassa AMK Vamuka eli varhaismusiikkikasvatuksen linjalla ja olen kyntänyt syviä vesiä viuluni ja lauluni kanssa ja ihanasti aasinsiltana Oulusta mennään Valtamoon, josta mä oon kotosi, ja haluaisin tuoda tämän kansanmusiikkinäkökulman tähän säveltämiseen, kun meillähän pelimannin piireissähän sitä tapahtuu koko ajan. Jo pikku pelimannin viulistit, mullakin oppilaat tekee omia biisejä, koska mehän emme aina käytä nuotteja. Sen lisäksi me opetellaan nuotit ja musiikin teoriapuoli, mutta tehdään paljon niin kuin korvakuulolta. Ja juuri tämä korvakuulolta tapahtuva oppiminen, niin kuin tuossa lasten ihan jo kasvuvaiheessakin, niin sehän lähtee sieltä luonnosta, että me yritetään säilyttää se, mitä hän sanoi, että se jossain vaiheessa katoaa. Ainakin mun oppilaissa on ne sitten laulu- tai viulu-oppilaita, niin ja varmaan Vamukassa nyt, kun me ollaan opiskelijoina siellä oltu, niin anteeksi, tätä samaa aihetta on tuotu esille ja yritetty vahvistaa, että säilytetään se semmoinen luovan hulluuden sisällä oleva kertova keino, mikä me nähtiin tänään tässä saamelaisesityksessä. Se kosketti, että siellä tuli paljon mielikuvia, vaikka ei ymmärtänyt niitä sanoja laisinkaan, niin pääsi siihen tunteeseen mukaan. Et sen säilyttämisen puolesta pelimannin kannanotto. Aivan, kiitos tästä. Jukka, sinulla oli vielä kommentti tähän. Joo, ihan vaan tällainen nopea tähden välihuomio, tällainen tulee vähän tästä niin kuin koululaitoksen ulkopuolelta ja enemmän tuo niin kuin sitten niiden kanssa totta kai tekee työksi, niin musta on niin tosi kiva kuulla, että tälleen mä oon tämän ymmärtänytkin, että on kaiken näköistä toimintaa on siis todella paljon ja se on vähän erilaista vielä, mutta se, että ehkä se pieni huomio varmasti toivottavasti, mikä tulee jatkossa muuttumaan, että jos me vertaa vaikka tuonne meidän rakkaaseen naapuriin Ruotsiin ja sitä tavallaan materiaalia, mitä siellä on niin kuin käytettävissä heillä niin kuin just tuot niin kuin 15-20-vuotiailla about, että mitä sieltä tulee uutta tekijää, niin mä sanon, että tällä hetkellä että siis meillä on tarve uusille laulukirjoittajille. Me tarvitaan uusia loistavia vientityyppejä, me tarvitaan uusia semmoisia, että voidaan myös lähteä viemään muualle. Et se on ihan oikeasti se, että tuolla on siis tarve laulukirjoittajille. Tämä on sellainen myöskin niinku ihan selkeä, niinku, niin. Tää hetkellä, ei muista sanoa, että pula, mutta et meillä on tällä hetkellä niinku kumminkin, jos vertaa just siihen niin kuin materiaaliin, niin totta kai se tarkoittaa sitä, että me onnistutaan isommin ja isommin myös ulkomailla ja näin poispäin, ja tulee kautta siellä mukana, mutta et, kyllä siellä on tilaa todella paljon tuolla niin kuin ihan ammattipuolellakin biisin kirjoittajille. Aivan. Nyt ihan jotenkin tuli semmoinen olo, että olisi niin kuin aika lopettaa. En tiedä yhtään, miten tuli semmoinen tuijutus, mutta saanko mä sanon loppusana? Ihan vaan haluan kiittää Tuomasta, Annaa, Jukkaa, mun kansakirjoittaja Anua ja kaikkia mukana olevia tahoja ja näistä musta on ihan mahtavaa kuulla, että kentällä kuplii sekä niin kuin sieltä ihan varhaiskasvatuksesta aina tähän ammattilais niin kuin tämä skaalahan on laaja, me tarvitaan toimenpiteitä joka kohdassa monelta eri suunnalta ja monenlaisia toimijoita ja tähän mä oon ainakin tosi sitoutunut ja uskon, että myös te. Nyt kun lähdette tästä salista, ei ihan vielä älkää lähtekö, mutta kun sitten lähdette, niin tämän kirjan saa napata mukaansa, viekää sitä paikkakunnillenne ja kollegoillenne, ja, tai siis yhden vain saa ottaa itselleen, mutta kertokaa tästä ja sitten sähköisesti sitä saa sitten ladattua ja jaettua. Ole hyvä, Petri. Kiitos. Ensin tietenkin aivan upeat aplodit upeelle. Onnea Heinille ja Anulle. Me saadaan varmaan kaikki nauttia kirjan sisällöstä ja päästään perehtymään siihen
Nyt tulee ohjelman improvisoitu, eli luovan tuottamisen hetki. Eli tuolla Metropolian vaamukan opiskelijat ovat tehneet uuden sävellyksen. Onko viikon vanha sävellys, joka on lähtenyt justiinsa ryhmäsäveltämisestä. Ja mä sain tekstari tuossa äsken, että he haluaisivat esittää sen meille. Sopisiko tämmöinen tähän? Syrjäytymisen ehkäisemistä vastaan. Tänä syksynä aloittaneet VAMUKA ykköset, eli ekan vuoden opiskelijat. Ja me ollaan nyt syksyllä mietitty myös sellaista teemaa, että kuinka me musiikkikasvattajina pystyttäisiin vaikuttamaan kaveruuteen ja syrjäytymisen ehkäisemiseen. Ja sitten tuli semmoinen opetusalan ammattijärjestö OAJin kampanja Isosti yhdessä, kukaan ei ole nolla. Ja näin me viime perjantaina tehtiin biisi, jolla on osallistuttu tähän kampanjaan. Ja ajateltiin, että nyt näin spontaanisti me voitaisiin esittää se vielä teille. Näillä, nyt ei ole soittimia mukana, koska tämä tuli tuossa viittavaille kolme tämä idea, mutta opiskelijat laulakoon. Vaikka ollaan erilaisia, voidaan musiikista nauttia. Kukaan ei oo nolla, yhdessä on parempi olla. Vaikka ollaan erilaisia, voidaan musiikista nauttia. Kukaan ei oo nolla, yhdessä on parempi olla. Sulla on supervoimia, mulla on supervoimia. Laitan bussa soimaan, se on siitä supervoimaa. Laitan bussa soimaan, se on siitä supervoimaa. Yhdessä tää improvisoinnille. Kiitos ensinnäkin tietysti kaikille esiintyjille, Lauri Väkevä, Eeva Anttila,
panelistimme Tuomas Sidorov, Jukka Immonen, Anna Kuoppamäki, tuoreet tietokirjailijat Heidi Partti ja Anu Ahola, Flora-hanke, Resonaari, Amore Musica. Kiitos teille osallistujille, että tulitte tänne tänään ja mahdollistitte myös osaltanne tämän monipuolisen ja värikkään keskustelua herättävän päivän. Ja tarkoituksena on jatkaa tietysti yhteistyötä ja keskusteluita Arts Equal hengessä laajan vuorovaikutuskumppaniverkoston kanssa. Mä kehotan teitä kaikkia seuraamaan Arts Equal-hanketta. Löytyy myös Facebookista ja Twitteristä sekä osallistumaan hankkeen puitteissa järjestettäviin tapahtumiin ja luentoihin ja muihin tilaisuuksiin. Arts Equalhan on aikataulutettu vuodelle 2020 saakka, mutta ensi keväänä on väliraportin aika, joten näemme sitten, mitä sen jälkeen tapahtuu. Mun puolestani kiitos ja hyvää joulun odotusta. Mä luulen, että Petri haluaa vielä sanoa ihan vihon viimeiset sanat. Ensinnäkin kiitos Arts Equal ja Tuulikkilais. Suomen musiikkikasvatusseura olemme me kaikki yhdessä. Ketkä täällä on jäseniä? Upeeta nähdä näin paljon jäseniä paikalla. Ne, jotka ei viitannut, voi mennä sinne meidän verkkosivulle ja liittyä jäseneksi. Sillä tätäkin seminaaria varten me tarvitaan meidän jäseniä. Ei ainoastaan sitä 10-16 henkeä, jotka toimivat yhdessä, vaan meitä kaikkia. Sitä joukkovoimaa, jolla me tehdään meidän elämä täällä Suomessa paremmaksi musiikin ja musiikkikasvatuksen avulla. Eikö vaan? Onko ollut tänään hyvä päivä? Hyvä. Suomen musiikkikasvatusseura FISME järjestää myöskin Sibelius-akatemian musiikkikasvatuksen juhlavuoden yhteydessä ensi lokakuun viimeinen viikko valtakunnalliset musiikkikasvatuspäivät, jotka ovat jo tulleet tavaksi joka toinen vuosi. Ja yhdessä uskon, että tehdään vielä yhteistoimintaa Arts Equalin kanssa, sillä meillä on suuri tavoite. Eli vuonna 2020 järjestetään ISMEN, eli International Society for Music Educationin maailmankonferenssi täällä Helsingissä yhteistyössä taideyliopiston kanssa. Ja se tarkoittaa silloin, että meitä ei ole ainoastaan me suomalaiset, vaan meitä on maailmanlaajuisesti 89 eri maasta noin 2000 henkeä näillä huudeilla. Kannattaa siis olla jäsen. Eli lokakuuhun 2017. Tämän lisäksi haluan kertoa, että me järjestetään tämmöisiä verkostotapaamisia musiikkialan ammattilaisille, joista ensimmäinen nyt tämän tilaisuuden jälkeen onkin kello 15.30 tuossa auditorion puolessa, jossa kerrotaan lisää näistä FISMEn tulevista tavoitteista. Joka ainut on tervetullut, siis kyseessä on epämuodollinen yhteistoimintaelin, jossa yleensä on eri musiikkikasvatustahojen edustajia paikalla. Meitä on ollut 10-12, ei haittaa, vaikka tulisi 80 nyt seuraavaksi, nyt 15.30 alkavaan tilaisuuteen. Ja kello 16.30 on vielä sitten yhdistyksen syyskokous, joka lienee kohtuullisen rutiiniasia, mutta sinnekin kaikki jäsenet ovat tervetulleita. Eli jos on vielä puhtia pytyssä, niin sinne vaan, mutta jos ei ole, niin ottakaa kirjan mukaan, niin kiitetään Arts Equalia, Tuulikkilaista, musiikkitaloa, Sibelius Akatemiaa, taideyliopistoa ja kaikkia toisiaan. Hyvää kotimatkaa!